Tervehdys arvoisat katsojat. Testataan vielä, että äänet kuuluu. Pieni hetki. Vähän viiveellä, että on taas täällä. Juomana Freccia Vanilla. Joo, vielä ei ainakaan tapahdu mitään, mutta katsotaan hetken. Pitkä on viive tässä kyllä. No eipä tässä mikään kiire. Katsotaan, että tämä lähtisi täältä toimimaan. Tässä saa sekoitella Frecciaa siinä. No eiköhän tää tästä lähde. Nyt testataan tuo äänen kuuluvuus. Tiedätkö täällä kaikuu, kuuluuko? Joo, kuuluu. No niin. No hyvät nyt. Älä nyt vikaa. Jos sä väität, että nämä ei toimi. Hyvin kuuluu nämä. Mutta kun mä vaihdan eri ohjelmia välillä niin edespäin, niin tässä on aina pienet problematiikka. Morjesta oistelija. Ja te näitte otsikon tästä, niin potkupallosta jalkapalloon. Ja sehän ei liity tähän meidän potkupallokilpailuun tämä otsikko, vaan se liittyy tuohon eiliseen peliin. Ja minun mielipide tuosta eilisestä pelistä, että oli paskin peli, mitä ikinä on ollut tällä tasolla MM-jalkapallossa. Mun mielestä pitäisi toi Ranska ja Englanti molemmat sulkea pois seuraavista kisoista. Toihan oli siis selvää potkupalloilua vaan. Eli jossain Suomen alasarjassa pelataan samalla taktiikalla, että juostaan vaan pallon perässä ja sitten joku saa maalin. Ei mitään puolustausta, ei mitään taktiikkaa. Ehdottomasti paskin peli, mitä on ollut varmaan ikinä MM-jalkapallossa. Jos joku väittää, että se oli hyvä peli, kun tuli paljon maaleja, no alasarjassakin tulee paljon maaleja. Tuossahan oli Emelin lukemat 6. No Emeli pelaa aina 6-1, mutta 6-4 tuli. Morjesta vaan Miia. Katjan ronssipeli olisi pitänyt pelata. Ei kun Katja päinvastoin, se ronssipeli olisi pitänyt pelata, mutta nythän sitä ei pelattu. Käytiin potkimassa palloa. Muistan, että pronssipelit pitää lopettaa MM-futiksessa. Siis kun mietitte sitä, että esimerkiksi kun Englanti meni 3-0 johtoon, niin joku Mbappe se vaan hymyili, että voi nyt tuli 3. maali, ai harmi. Ei sano mitään harmi, mutta oli sen näköinen vaan, että jaha 3. maali tuli. Niin Muistan, että pronssipelit pitää lopettaa MM-futiksesta. Ja Eetu sanoi, että samaa mieltä en lähti siihen yhtä radikaali ratkaisu, suljetaan pois, mutta juu, olihan se paskapeli. Mua ainakin vitutti, kun ei mitään puolustuspeliä, ei mitään taktiikkaa. Roskittiin palloa ja sitten joku sai ne maalit. No, totta kai hyvät pelaajat osaa tehdä maaleja, jos ei ole puolustusta. Mutta olihan toi maalivahdellekin aika ikävä juttu, että ei puolustusta ole kummallakaan joukkueella. Mennään vaan ja potkitaan palloa. Ei ollut siis siinä mitään väliä ollut kummallekaan joukkueelle. Kanava sanoi, että maalirikäs ottelu paljon, kun oli tulosveto ja onnea, joka osui. Siinä ei kiinnosta ketään pelata. Joo, näin se näkyy kyllä selvästi. Tervehdys vaan asiantuntija Kerppeni. Ova sanoi, että Pappe teki kassa ja se riittää mulle. No joo, se on tietysti, että mikä kellekin riittää. Mä juuri sanoinkin sen, että joku varmaan tykkää, kun tuli paljon maaleja. Mutta mun mielestä oli paskin MM-peli, mitä mä oon ikinä nähnyt. Ihan siis semmoista potkupalloa. Pentiin päästä päähän, mitään puolustusta, ei mitään taktiikkaa. Eli mä odotin tuosta paljon kiihkeämpää välien selvittelyä. Siellä olisin hyväksynyt jalkoihin potkimukset ja vienyt turpakäräjät siellä välillä, mutta niitäkään ei ollut, kun ei kumpaakaan kiinnostanut.
Oliko siellä yhtään semmoista tilannetta, että tuitiin liiveihin kiinni? En muistaakseni nähnyt kyllä. Joo, Mappeesta tuli piste. Katja olitte sen kapteeniksi ja mulla on myöskin Katja oli kapteenina. Ja Katjahan ei siis luottanut hänen kultapoikansa Messiin. Mitäs mieltä olet, Eetu, tästä, että Katja ei luottanut kultapoikkaansa Messiin, vaan pisti Mbappen kapteeniksi? Morjespeti jääkiekko lyö, joo, Eemelin lukuja. Eli 6 maalia plus 4 sitten toiseen päähän 10 maaliin. Kerpeläisen hiukan oli hieno tunne, kun Englanti naputti maaleja, kun sille ei annettu jakoja Ranskaa vastaan. Niin, mutta eihän Ranskakaan pelannut. Ja sitten pitää muistaa, Kerppeni, että Englantihan lopetti taas pelaamisen. Ranskahan teki sitten monta helppoa maalia siinä välissä. Että kyllä oli 2 paskaa joukkuetta vastakkain. Mutta se hyvä puoli, nyt me totesimme kaikki, kun me näimme tämän ottelun, että kumpikaan näistä ei kuulunutkaan loppuotteluun. Eli kyllä loppuottelussa on oikeat joukkueet. Mä olen omalla tavalla kritisoinut sitä Argentiinaa, että se on liikaa Messin varassa, mutta nyt kun katsoo näitä 2 joukkuetta, niin kyllä Espanja ja Argentiina on oikea MM-loppuottelu tänä vuonna. Se on aivan selvä juttu. Siitä ei kyllä kukaan varmaan, ei ole Katja tuosta varmaan eri mieltä eikä kukaan muukaan. Espanja ja Argentiina siellä kuuluukin olla loppuottelussa. Ei voita mikä Argentiina, Katja, älä nyt taas innostu siellä liikaa. Espanjahan sen voittaa. Mutta se on oikeasti jalkapallopeli kuitenkin, eikä tuommoinen räpellys potkupallopeli, että se on siinä se ero. Ja omalla tavalla mua harmitti, kun mä katsoin sitä. Oli vaikea saada unta kohti pattiin, että ne lähti tuonne pelleilemään jalkapalloa. Kerppes on hienoa jalkaa, Mbappen leuka veny taas 6 senttiä pitemmäksi. Pete, älä nyt mielistele Katjaa siellä. Onko kukaan muuten mun kanssa samaa mieltä, että Espanja voittaa? Selkeästi näkee, että Pete ei ole eikä Katja. Muista mä en oikein tiedä. Kanava varmaan tietää kanssa, että Espanja voittaa. Mutta tuossa pelissä ei kannata nyt laittaa tuommoisia isoja maalia, kun se on tasainen peli ehkä. Mä luulen, että Espanja voittaa sen 2-1. On lopputulos. Katja, täällä nyt Espanjan pelaaja joutuu tatuamaan yhden pelaajan naama, jos Espanja voittaa. No se on helppo lupaus, kun ei sitä tapahdu. Uistelija on samaa mieltä, Espanja vie 1-0. Hyvä uistelija, me tiedämme. Eetukin sanoi, että Espanja voittaa. Ova sanoi, että Espanja 100 varma voittaja. No niin, nyt Katja, siinä kuulit, nyt ei ole enää messimielistelyä tällä kanavalla, nyt puhutaan realistisesti. Katja varasti mun tuloksen 2-1. Mä sanoin Espanja, että se pisti Argentiina. Kerppeni mielestä 1-1 rankkarikilpailu Argentiina voittaa. Tuohon muuten, Kerppeni, ei ole mitään logiikkaa sun väitteeseen. Jos menisi rankkarikisaan, niin kyllä Espanjalla on paremmat ampujat kuin Argentiinalla. Ei se Messi saa ampua kuin 1 laukauksen ja senkin se aina epäonnistuu, niin en mä oikein tiedä. Kanava sanoo, että riskinä jopa 2-0 voitto Espanjalle. Kyllä. Petri Holsa chatti selvästi alkoi mielistelemään juot. Ei Pete, Satti tietää Pete. Ja eihän mulla sinänsä ole väliä, parempi voittaa, mutta mä vaan olen aika varma, että Espanja on nyt parempi. Kerppinen Tarkenin maalivahti on huippu. No eipä ole, Simonihan on parempi. On päästänyt vain 1 maalin koko kilpailuskerppinen, mietipä sitä. Espanjallahan on siis kisojen paras maalivahti. Nyt Kerppeni puhut kyllä ihan puuta heinää. Eli Espanjan Simonhan on kisojen paras maalivahti, ollut 1 ainut päästetty maali koko helvetin kilpailussa. Mieti sitä, Kerppeni, vedäpä uudestaan noin rankkariasiassa. Eli jos menisi rankkari, niin toki ei se mene, Espanja voittaa ton pelin, mutta
Jos joutuisi rankkarikisaan, niin kyllähän Espanjalla paremmat ampujat siihen on selkeästi. Maximus sanoo, että vai paras puolustus. Niin, sekin voi pitää paikkansa, Maximus. Kyllä, tämä osittain hyväksytään toikin kommentti. Se voi muuten pitää paikkansa. Espanjahan on pelannut aika vakuuttavasti koko kentällä. Kerppeni sanoi, että viimeksi otti Ranskalta pois. Niin, Kerppeni ja Pelehän pelasi myöskin aikoinaan jalkapallossa, mutta ne on niitä vanhoja aikoja. Nyt on uudet tilanteet. Kanava, että hain just 16 kilon paketin postista, nyt pitää rahassa koti. Oli kyllä kiva tehdä tämä tilaus, mutta Jumalani anna voimi. Oliko Temu-paketti? Katja, laitoitko runnari oikeat pelaajat kentällä? Totta kai, Katja. Mähän otin aika hyvin pisteitä tuossa. Mulla on siis täydellinen joukkue täällä, ei tarvi vaihdella mitään. Mullahan on vaan pelkästään Espanjan pelaajia. Mulla on siis Espanjan pelaajia kaikki loppuottelussa, ei ole yhtään Argentiinan pelaajaa. Eli sekin kertoo kyllä, että minä uskon omaan asiaan. Mites Katja horjuu täällä? Katsotaanpas Katjan horjuminen. Messi, se oli pudottanut pois kapteenin paikalta. Kyllä se kertoo mun mielestä jotain. Uistelija on toisena Katjan kanssa ja FOK 1993 johtaa. Niin se erittäin hyvin sanottu, se on tuolla jossain kaukana sitä näykkää. Mutta Arikorvakin on lipsunut 13 ja Arikorva on lipsunut 15. Eli katsotaan sen Katjan joukkue. Katjalla on 4 espanjalaista ja 3 argentiinalaista. Mitäs katsojat sanotte tästä Katjan pelityylistä? Eli eihän siinä Katja enää voi mitään vaihtoja tehdä. Mä tein eilen pistin pelijoukkue, että se on siinä kasassa, ei sitä muutella. Mutta ja nythän tuossa näkyy Katjankin peli. Eihän tässä Helko Katjalla nuo korvat, kun katsotaan täällä, niin no on sillä joo, maalivahti kyllä myöskin Argentiina. 1, 2, 3, 4 pelaa, Espanjalta 5. Eli Katjakin luottaa Espanjaa. Mä voin tässä näyttää, kun tämä ei ole StreamYard. Joo. Niin maalivahti Katjalla oli, mutta enemmän on espanjalaisia kentällä, hei, Katja. Peräti 5 espanjalaista ja 3 argentiinalaista. Ai Katja puhui, että toi Argentiina voittaja, sillä on joukkueessa enemmän espanjalaisia, niin kyllä tämä nyt vähän on kaksinäköinen juttu. Katja puhuu täällä, että Argentiina voittaja vie, ja siinä on kuitenkin tuossa joukkueessa niin suurin osa espanjalaisia. Tämä on aika mielenkiintoinen juttu muuten. Ja sillä ei ollut muuten Messi edes kapteenina, vaan Mbappe. Nyt tässä erittäin hyvin sanottu, tulla analysoimaan tämän Katjan touhut täällä, että mitä se hääräili. Joo, tässä on helppo nähdä tämä joukkue, mikä on. Niin Katjalla on Martinez ja Otamendi, McAllister ja Messi mukana ja Espanjasta on Oyarzabal, Baena. Jamali on Katjallakin, Cucurella ja Gubarsi. Eli joo. Katsotaan vielä mitä uistelija täällä on. Uistelija varmaan uskoo Espanjaan niin myöskin. No 1, 2, 3, 4, 5 pelaajaa Espanjasta ja 2 Argentiinasta. No niin. Tässä te näette tänne, että
Tosiaan uistelija oli sitä mieltä, että Espanja voittaa, mutta tässä näette nämä pelaajat täällä, kun nämä puhuu, että ne on Argentiina varma, niin miksi ne pelaa sitten kuitenkin espanjalaisia pelaajia? Aika mielenkiintoista. Mä oon ainakin ollut Espanjan kannalla ja sen takia mulla on enemmistö joukkueessa on espanjalaisia, kun mä oon kannattanut Espanjaa. Tämä nyt voisi sanoa, että kannattanut. Mä oon ehkä niin kuin sanonut, että Espanja voittaa, kun se on paras joukkue. Mutta ei mä nyt mikään fani sillä tavalla ole kyllä. Mutta tässä kun katsoo munkin joukkuetta, niin 1, 2, 3, 4, 5, 6 kappaletta on Espanjan pelaajia, eikä yhtään Argentiinan pelaajia. Mä sentään pelaan niin kuin mä puhun, että tässä on se ero moneen muuhun pelaajaan. Enkä nyt mainitse pelkästään Katiaa tässä esimerkkinä, mutta eli mä pelaan niin kuin mä puhunkin, enkä tee eri tavalla. Tokihan siinä voisit aina sanoa, että mitä mä sanoin, kun jompikumpi osuu, kun pelaa molempiin suuntiin, mutta noin. Kysytäänpä muuten Satilta tämä asia. Mitäs mieltä olette, Sati? Katsotaan, kysytään Satilta, Katja, sehän tämän kertoo. Joo, annetaan Satin vastata tuohon. Katsotaan, Katja kerkesi ekana vastaamaan, mutta Maksimuksen mielestä tarkentaa ottaa Messi jolla toisen mestaruuden putkeen. Katja on paras voittako, kelpä näinhän se menee. Vetesä chatti tietää. Maksimus on taas tekoäly, laitetaan solmuun. Eikö tässä mitään tekoälyä ollut käytetty? Korvaari sanoi, että kello 21 olut. Aha, Hari Korva alkaa siitä sitten katsomaan jalkapallopeliä. Kerppeni kysyi, että tuliko Perämerelle eilen paljon vettä. Akin mielestä Alvarez on tänään liekeisiä Messin mukana. Argentiina näyttää kynnet. Ettei vaan Espanja tallois niille kynsille kuule nyt. Argentiina on kynnet ojossa ja Espanja talloo kynsille. Muistakaapa yläpeukut muuten. Ai, kun mä unohdin taas muistuttaa yläpeukuista. Ne on tärkeitä tässä lähetyksissä. Pete sanoi, että ei huomannut, että olisi satanut. Kävikö se Pete ulkona ollenkaan? Että sehän on tietysti aina tuommoisessa asiassa eduksi, jos käy ulkona, niin tietää. Katja sanoi, että jos tällä on kynsille, tulee punaista. Toihan on siis oikeasti, voi olla kiihkeäkin peli. Että Saa nyt nähdä sitten, miten käy. Pete sanoi, että tosin en käynyt ulkonakaan eilen. No sitähän mä just Pete sanoin, että
Kävikö se ulkona, että sitten on ainut tapa todeta, että sataa. Miten mä arvasinkin Pete näin oikein? Mulla on joku vaino sinne Pohjois-Suomeen. 13 ääntä tullut tuossa Katja-tilanteessa ja katsotaan, tulisiko vielä jokunen ääni, niin sittenhän toi näyttää jo aika selkeää, että toi tilanne. Satti tietää, siihen ei voi sanoa mitään sen kummempaa. Mutta mä sanon, että tänään on hyvä peli. Toi eilinen tai siis yöpeli oli ihan paskapeli, potkupalloa. Potkupalloilijat oli kallispalkkaisia potkupalloilijoita. Niin se oli huono, mutta tänään pelataan, mä uskon, että tänään pelataan kunnon jalkapalloa. Et siellä on parhaat joukkueet loppuottelussa, se on kyllä täysin selvä. Petellä oli ovi auki, kuitenkaan ajatellut satoiko vai ei. Kerppeni sanoi, että tänne luettiin 80 mm ja 9 mm tuli. Joo, olihan toi taas semmoista, ihmiset on lomalla, niin tuommoisia uhkakuvia annetaan, niin sitten ne ei uskalla lähteä liikenteeseen, kun ne miettii, että nyt sataa niin paljon ja ostavat koneella matkaa Espanjaan, siellä ei ainakaan sada niin paljon. Katja sanoi, että joo, tänään hyvät pelit, varmaan sikoille, kun vältetään. No joo, Katja, eihän tuossa ole muuta riskiä kuin, että se Messi potkii muita jaloille. Et Messin sikailut, kun saisi pois, niin ei siellä kukaan muu oikeastaan sikaile kuin Messi. Eli sen, kun saisi sen sikailut pois, niin se olisi siisti peli. Joo. Ei ne espanjalaiset kyllä paljon sikaile, ainakaan noin Espanjan kärkikaarti. Messihän sikailee kyllä, se on monesti nähty. Katja saat huhhuh. Eikö no huhhuh. Joo, mutta on se varmaan ihan siisti peli. Mä olisin ottanut eilen tuossa Ranska-Englannin pelissä vähän käsirysyä ja muuta, mutta kun ei niitä kiinnostanut se peli. Ne kävi potkimassa palloa ja toinen teki enemmän kuin toinen ja se siitä. Ja suurin juttu tuossa oli se 3-0 tilanteessa, mä katsoin, kun se Mbappe vaan naureskeli, tuli 3. maali. Ei ollut yhtään semmoinen, että harmitti tai mitään, niin se kertoo aika paljon. Mutta kyllä mä silti uskon, että Englannissa tuolle pronssille annetaan iso arvo. Eli onhan se kuitenkin MM-kisoissa, sitten jälkikäteen kun katsoo, niin Englannit on voittanut pronssia, niin se sitten unohtuu, että millaiselle pelille se tuli. Näinhän se menee monesti. Ei me muisteta Suomen jääkiekon, kun joskus sanoi pronssia, että millaiselle pelillä se tuli, niin ei me sitä muisteta. Se näkyy vain taulukossa, että pronssi tuli. Eli sehän siinä on se juttu, joo. Katja sanoi, että kyllä Englanti antaa arvoa, vaikka oli mitä oli. Niinhän se on, joo. Kyllä se näin on, että näin se on. Ja kyllä Ranskakin varmaan olisi antanut arvoa, mä luulen näin, että se on vaan, mutta kyllä toi jäi niin kuin katsojalle mieleen aika surkeana esityksenä. Kerppeni sanoi, että oli ne tehtyjä maaleja, ei tyhjiin vedetä. No kyllä ne melkein tyhjiin vedeltiin, jos katsoi sitä puolustusta. Että olihan se ihan naurettavaa touhu. Se oli niin kuin jossain alasarjassa pelataan, juostaan ja hyökätään vaan ja potkitaan palloa. Ja sitten kumpi tekee enemmän, niin se on voittaja. Että ei ollut mitään kunnon taktiikkaa eikä puolustuspeliä. Eikä edes kunnon hyökkäyspeliä. Maximus kysyy, montako mustaa miestä on Argentiinan joukkueessa. En tiedä, ei niitä monta kyllä Espanjallakaan. Ranskallahan oli aika paljon niin kuin maahanmuuttajien jälkeläisiä joukkueessa. Englannilaiset oli jonkun verran, mutta vähemmän. Ja toi Saka hän teki aika monta maalia ja sehän on syntynyt Englannissa. Mutta ei kai sille. Aki sanoi, 60 vuotta eka mitali Englanti saisi juhlia sitä ja Tuchelille potkut välittömästi. Toi on Aki vähän kaksipiippunen juttu. Sehän vei joukkueen pronssille, että se on vähän kaksipiippunen juttu nyt, että jos henkilö, joka vie 60 vuoden jälkeen joukkueen pronssille, niin pitääkö sille antaa potku perseeseen? Se on vähän haastava kyllä.
Kerppeli saat huippusyöttöjä. No niitä on helppo antaa, kun ei ole puolustusta. Että et sä voi Kerppeni sanoa, että toi peli oli hyvä jalkapallollisesti. Tai no toki voit sanoa, mutta en tiedä, onko siitä mitään niin kuin kukaan samaa mieltä. Katja, sä oot pyöreä nolla Argentiina. Nyt Katja, puhuuko sä niin kuin numerollisesti? Ja pitää muistaa, että Katjahan ei pelannut Messiä kapteeniksi, vaan hän pelasi Mbappea, mikä on tätä hieman ruskettuneempaa pelaajaa. Että tähän Katja muistetaan kyllä. En mä tiedä, mikä on omilla miehillä pelaamista. Että koko jalkapallohan perustuu vierastyöläisiin, niitä on joka maassa. Että ei oikeastaan ole, en mä tiedä kumpi puhdasta sarjaa missään maailmassa. Että joka maassa pelataan vierastyöläisillä. Että sehän se juttu on. Ei olla semmoista, että omilla miehillä pelataan. Se vaan on näin. Sitten on tietysti näitä pelaajia, joilla on kaksoiskansalaisuuksia ja niin edespäin. Mikäs tämä oli tämä Englannin pelaaja, tämä hetkinen, ei kun tämä Ranskan pelaaja, tämä oli se, niin sehän on myöskin Englannin ja Ranskan kansalainen, että se olisi voinut edustaa kumpaa joukkuetta vaan. Katja, sä oot niin, en ole rasisti, vaikka jotkut niin väittää, kyllä asialliset saa olla. Niin, tossa muuten, joo totta, mutta Katjahan ei ole rasisti, koska sillä oli Mbappe kapteenina, joo totta. Joo, mutta eikä se meille Maximus kuulu, miten ei Suomea ollut edustamassa yhtään ulkomaalaista, kun suomalaiset ei ole koko kisoissa. Et pitäisikö Suomessakin ottaa ulkomaat vahvistusta, että Suomi jalkapallo nousisi? Koska omin voimin ei nousta tuonne kisoihin, se nyt on nähty niin monta kertaa. Ei Suomessa ole vaan sitä materiaalia, kun on potkupalloa niin paljon. Niin. Ei ole sama kuin Norjalla, niin Suomesta ei tule tuommoista nousua. Meiltä puuttuu vain ne hyvät pelaajat. Ne menee jääkiekkoon pelaamaan. Suomessa on jääkiekko niin iso laji, että ei riitä jalkapallolle tilaa. Kerppenisen Katja on myös makufani. Pete, sanot, Katja osaa pelaa, veikata ja pulina pois. Pete, tuut sitten mukaan seuraavaksi, kun aloitetaan tuo Premier Fantasy jääkiekko ja jalkapallo, niin tuut mukaan sinne. Maximus Suomi on myös pilattu. Katja, sä oot niin sekin vielä.
Joo, 15 ääntä tuli ja niin Katja sai tästä synnin päästön nyt näköjään. Ei mua mikään tulosvetänyt hiljaa. Mä katsoin tämän Espanjan kokoonpanon, kun sä sanoit, että Argentiinalla ei ole yhtään tummahipiäistä pelaajaa, niin Espanjalla on yksi, Williamsi. Ei sielläkään montaa ole. Eli kyllä noi Argentiina ja Espanja pärjää aika hyvin oman kansalaisilla, niin alkuperäiskansalla. Miten sen nyt sanoisi? Kyllä se Jamarki on ihan Espanjassa syntynyt. Kaamassa rupesiko taas mököttää? Ei täällä mitään mökötetä. Täällähän siis ollaan hyvissä fiiliksissä, kun tänään Espanja ottaa voiton ja 2-1 voitto, mutta ei Kaamolle tiedoksi. Niin. Kerppeni sanot laminaatti jama. Mikäs toi nimimerkki muuten on? Mitä toi nyt tarkoittaa? Mä en oikein tiedä, mitä toi laminaatti tuossa tarkoittaa. En ole niin perehtynyt. Sehän on nuori, hyvinvoiva, kaunis nuori mies ja pelaa hyvin, että mistä toi Pilkka-nimi on ansaittu? Kaamo on lomalainen ja selvinpäin. Joo, niin. Siitä on liikkeellä Kaamo. Mä en ole kyllä lomalainen, mutta on kyllä selvinpäin. Jumalauta äkkiä tämä aika menee. Mä pistin oikeastaan korkkiin kiinni. Mä lopetin alkoholin käyttämisen 3.4. tänä vuonna, eli pääsiäisenä. Jotenkin tuntui vaan, että mulla ei ole mitään tarvetta juoda alkoholia. Ja nyt mennään jo kohta heinäkuussa ja ei ole sitä tarvetta tullut. Yksi päivä kyllä kieltämättä teki mieli alkoholiin, mutta sitten mä ajattelin, että tämä on vaan tämmöinen hetken mielijohde, niin menee ohi, niin menihän se. Eli aika mielenkiintoista. Eli kuten mä sanoin, että mun ei ole tehnyt mieli alkoholi, ei ole tehnyt. Yksi päivä teki mieli, mutta se ei johtanut sen kummempaan, mä en ottanut. Kaamassa on ollut kaikenlaista menoa, niin ei ole kerennyt ottamaan. Toiset kerkee ottaa, vaikka on menoakin, ettei se. Maximus uskoo siellä messiin kuin seinään.
näyttää, miksi on maailman paras pelaaja. No toivottavasti se pystyy näyttämään, siellä on Espanja vastassa, että se vaatii sitten jo vähän taitoa, että pystyy sen tekemään. Ai niin, sen etunimi on Lamine Yamal. Niin, jos meidän laminaatti, joo. Mä katsoin tämän Jamalin taustan, niin sen äiti on päivän tasan Guineasta ja isä on marokkolainen. Eli milles toi päivän tasan Guinea kuuluu muuten? Onko se itsenäinen maa? On se valtio, itsenäinen valtio, joo. Kansat pitää autoa ajaa, niin ei oikein ottaa. No se on ihan hyvä ratkaisu. Jotkuhan ei siitä ajattele sen kummalla, mutta se on kyllä ihan hyvä ratkaisu, että ei pidä humalassa ajaa. Mä oon sitä mieltä, että älkää ihmiset ajako humalassa. Maximus espanjalainen nimi vissiin. Kerpä joo, ei siinä pilkkaa ole, se on suomennus. Okei. Okay. Ova sanoi, että Messi on 39-vuotias ja täysin ehtoopuolen miehi. Niinhän se on, ei ole seuraavissa kisoissa enää mukana. Että samahan se oli Ronaldolla, että se oli niin kuin, rupesi jo niin se eläkepäivät häämättää, että se on selkeä. Kyllä se näkyy sitten kuitenkin näissä kisoissa. Kaamsot laminaatti vie Messiä kuin litran mittaa. Näin on, se on totta. Joo, Messiä viedään tänään niin, että Katjakin on huomisen päivän ihan pyöryksissä. Mutta hei, huomenna aamuna Pohjanmaan kanavalla otetaan tämän tulevan pelin jälkipelit ja katsotaan sitten. Niin pääsette ilkkumaan tai ette pääse, koska Espanja voittaa 2-1. Mutta jos kävisi toisin, niin pääsette ilkkumaan sitten. Iltaa vaan DG:lle. Maksimuksen mielestä rolleja ei voi verrata Messiin. Kyllä ne molemmat on hyviä pelaajia. Toi on vähän tuommoista tyhjänpäiväistä tommonen juttu sitten taas. Mun mielestä tämän hetken suurin tuleva tähti on Haalandi. Mä oon sitä mieltä. Eli Haalandilla on kaikki piirteet nousta maailman parhaaksi jalkapalloilijaksi. Se on oikeasti, se on kookas, se on yrittää loppuun asti, hyvin hakeutuu paikkoihin ja tekee hyvin maaleja. Että mä sanoisin melkein, että Haalandista on tulee niin kuin seuraavaksi maailman huippupelaaja. Toki onhan se nytkin jo hyvä, ei sitä. Paitsi Norjan joukkueessa ei välttämättä pääse niin loistamaan. Kassan mielestä Vessyä näyttää, no Katjan mielestä, no katsotaan, ei tiedä, se nähdään tänään, kuka näyttää, mitä näyttää. Katja, tänään nähdään, kuka näyttää ja kenelle näytetään. Pete mielistelee Katja. Kaamsat vaikka on Argentiinan puolella, mutta haluan vaihtelun mestaruuksiin aina. Kaamsat Haaland ja laminaatti, joo. Katja sanoo, että kyllä Haaland on tulevaisuuden tähti. Mutta joukkue on ehkä väärä toi Norja. Niin kuin Ronaldo oli sama vika, että Portugalin joukkue ei ollut kasvanut Ronaldon mukana. Eli Portugalin joukkue oli ehkä aika huono. Mun mielestä Fernandeskin oli koko ajan sukkot huono. Eli jos miettii, kun se pelaa seurassa, niin se pelaa paremmin. Tuolla MM-kisoissa oli ihan niin kuin ripulilla koko ukko. Ja sama muuten toi Englannin maalivähti, toi Pickford, niin sen ura on MM-tasolla kyllä ohi. Että kyllä se kanssa sekoili siihen niin paljon. Että ainahan se sekoilee noissa muissakin peleissä, mutta MM-kisoissa ei saisi sekoilla samalla lailla. Maximus uskoo, että Messi mukana 230 kisoissa. No ei kyllä ole. Ei kyllä ole, se on ihan selvä.
Kerppeli saat mutta antaa hienoa vapaattua syöttöjä peliä yhä huippulokkaa tällä Messi. No kaikilla huippupelaajilla on sama juttu, eikä siis se mitä sen kummenkaan. Kyllä tuo Jamalikin on pelannut piru hyvin, jos seuraa sen peliä, niin siinä oli väliin 4 ukkoakin kimpussa. Eli Ja mun mielestä Espanja on hyvä se Olmo, se vaaleetukkainen. Se on kanssa aika tärkeä pelaaja, vaikka ei se nyt ylettömästi maaleja tee, mutta se on niin kuin koko ajan joka paikassa se Olmo. Oletteko te kiinnittänyt Olmoon huomiota? Kaamo sanoi Haalanti, kun pääsisi Espanjan pelaan, lähti ukko nousuun. En mä usko, Kaamo, Hollandi ei sovi Espanjan joukkueeseen. Eli Hollandi sopisi tuommoiseen Ranskan joukkueeseen, mä oon sitä mieltä. Eli siellä Hollandi olisi edukseen Ranskan joukkueessa, mutta ei se sovi kyllä Espanjan joukkueeseen. Espanjan pelituuli on niin erilainen, että ei se ehkä sinne. Mietipä Kaamo sitä, että jos se Hollandi olisi Ranskan joukkueessa. Sinne se sopisi kyllä. Ranska pelaa semmoista tietynlaista peliä, mikä sopii hyvin Hollandille. Ne hyökkää aika hyvin ja sitten hyvin keskityksiä niin. Emil sanoi, että nyt runnarin täytyy myöntää, että eka kerran elämäsi oikeassa, kun ennen pronssimatsia kun on maali ilottelu. Niin, Emilin 6 maalia tuli, mutta vastustaja teki myöskin 4, että siihen tuli vähän enemmän mitä Emili edes. Emilihan on täällä aina 6-1 tuloksia puhunut monta kertaa ja nyt Emili tuli 3 maalia enemmän. Niin tässä voidaan sanoa, että pronssiottelussa tuli enemmän maaleja, mitä Emilikään uskaa sen nostaa. Kerppäniset Haaland hyytyy 30, iso kaveri, paikat ei kestä. En mä tiedä, onhan Kanekin tuolla kentillä vielä. Paljon muuten Kanen ikä on? Se on yli 30, eikö ole? Ja iso ja pelannut Englannissa kovia pelejä ja muuta, niin siellä se vain jystelee menemään. Pete sanoi, että kyllä meni 4-6. Kaamo sanoi, että Jamali on kuin Ronaldinho Brasseilla, tosi tekninen pelaaja. Se on kyllä hyvä pelaaja, sitä ei voi kiistää. Se niin kuin jallittaa, vaikka sillä oli välillä 2 pelaajaa vastassa, niin se meni niistäkin ohi ja niin edespäin. Kanava sanoi, että ottiko EMC eilen rahat pois tulosvedessä. Emeli pelasi 6-1 siihen, niin ei se silloin ottanut varmaan. Ovasa Torjon maalivahti on pro. Kyllähän paras maalivahti on tuo Espanjan Simon ollut näissä kisoissa. Se on ihan ylivoinen veskari. 1 päästetty maali. Miettikää sitä. Ja tänään voi huonolla tuurilla päästä 1 maali lisää, mutta siinä ne on tämän kisan päästetyt maalit. En mä tiedä, onko missään MM-kisoissa maalivahti pelannut noin hyvin. Joku, joka osaa tilastoja, voisi tarkistaa, niin. Mä epäilen, että se saattaa Simoni lähinnä ennätys MM-kisoissa, että joku 1 päästetty maali. Miettikääpä sitä. Ja yllätys, se on mun joukkueessa. Katja on pistänyt sinne Argentiina maalivahdin. Ai, mikä virhe. Ai. Emil, sä oot nukuin joku peli pelattiin, oli rankka perjantai. Kaamassa Zlataninkin oli pitkä pelaaja. Juu, ja sekin pelasi väärässä joukkueessa. Siinä oli sen uran kannalta vähän huono maali. Tuossa MM-kisotasolla niin väärä joukkue. Kerppenes, että Kane on linnunluinen luihu. No ei kyllä ole. Kanehan on semmoinen vanttera voimepussi. Kuin vanha kunnon Jukola Jussi. Että sehän niin törkkii vastustajia kumoon aika lailla. Penäkurri saat loppuottelua kohtiin. Penäkurri saat kertopaa mulle, miksi tekoäly sanoi, että Veikkaus ilmoita tulosvedon kerroita tuossa pronssiottelussa vai enkö vaan tajua asiaa? Kaiket en vain tiedä enkä osaa. Tai sitten tekoäly ei tiedä eikä osaa. En tiedä. Morjesta vaan Jaana pitkästä aikaa, joo. Täällä illan pelistä jo hehkutetaan. Mennäänkö Jaana katsoa tämän jalkapallospektaakkelin? Sehän on parasta antia, mitä urheilusta voi tällä hetkellä tulla.
Kaamson eikö Hyypiä ollut kans pitkä, mutta Hyypiä oli puolustaja. Se on vähän eri, puolustajan kuuluukin olla pitkä. Mutta siis muuthan on, mistä me puhuttiin, niin hyökkäjäpelaajia. Aki sanoi, että se oli jotain 2300 kerroin, kuka sai kiinni. Jumalauta, joku on siis onnistunut saamaan ton pelin kiinni. Ei saatana sentään. Mitähän se on ajatellut, kun on 4-0 ollut peli, niin se on ajatellut, että nyt meni kyllä metsään tämä peli, että ei voi vastustajat tehdä yhtä paljon, mutta katsotaan temmiä tai kahtoa. Kaamosat 1,9 Hyypien pituus, 1,95. Paljon se kerroin mahtoi olla, että Tekola kiertää Unipetiltä 4,500 oli Englannin voitto. Mutta Aki sanoi, että 2300. En tiedä, onko ne vetänyt omin liiveen. Se väittää, että joku on sen pelin saanut kiinni. Muutenhan ne joutuisi kai palauttaa pelejä, vai miten se menee? Ei mä saa kyllä pahoin pelkää, että Espanja vie, mutta silti yksi kaveri, joka on totaali Argentiina-fani, käynyt aikanaan kerran Runnarin livessäkin. Ja onko sillä totaali Argentiina-fanillakin ollut aikaisemmin totaali Portugali-fani? No ei siitä sen enempää. Venäjäkursat, että miksi Veikkaus ei salaa hämärää hommaa, perkelee Veikkaus. Joku teki tilin, Veikkaus ei halua maksaa. Ei ole sekakerta. Niin, vaikea sanoa kyllä. Kyllä tuo Veikkaus on vähän semmoinen epäluotettava maksaja, jos isoja voittoja tulee. Eli se on mennyt myös huonoksi. Että nyt kun puhutaan, että ulkomaille pääsee pelaamaan kohta, alkaako se vuoden alusta, että pääsee pelaamaan ulkomaille, niin ne saattaa olla luotettavampia rahamaksajia kuin tämä Veikkaus. Emil, sä ei ole sama heppu, käytiin yhtenä uutena vuotena sun lives yhdessä, okei. Venäjäkursat vittu, kun vaatii henkkareita, vitun Veikkauskohti. Joo, Rasti Pekasta kai näkee ton. Penakuri ei enää Veikkaukselle pelaa. Ei mulla mäkään muuta pelaa kuin vakioveikkaus välillä. Se on vielä se peli, mitä pelaan, mutta aika harvoin. Katja sanoi, että parempi kuin veikataan täällä ilman rahoja. Se on muuten totta, joo. Mehän täällä veikataan, että kukaan ei kärsi mitään rahoja. Se on kyllä ihan totta. Ja sama näin meidän potkupallosarjat, niin siellä ei häviä niin kuin rahaa. Mainehan toki sielläkin menee, vai mitä herra erittäin hyvin sanottu on siitä mieltä. Mutta Ari Korvakin on pudonnut siellä 15, vaikka hän niin vakuutti, hän ottaa 13 sijan. Mitä Ari Korva tähän sanot? Joudutko ryyppäämään tämän takia nyt sitten? Kausot Pietari Kyykky 201 10 senttiä, Jan Koller 202, Laatta 195, Holland 194, Oliver Kiro 193, Romer Lukaku 191 ja Nikola Chikit 202. Pietari Kyykky. Peter Crouch, tämä suomensit on Pietari Kyykky. Voi saada. Tänään muuten tuli Pojat elokuvasta, oululaispoikien 40 vuonna sodan aikaa seikkailusta tuli tänään telkkarista. Tuli katsottua sitä pitkästä aikaa. Penäkuudet kaatti nyt kyllä parempi perätä ja veikata virtuaalisesti, toisilla voi mennä uhkapeliksi. Kaatti saat maine säilyy, vaikka kunnia menee. Emil, sä Veikkauksen monopoli tuli tiensä päähän. Ei kai se vielä ole tullut. Kerppeni sanoo, sitten kun peli alkaa, kiinnittäkää huomiota siihen, että Espanja on pallossa, argentinalaiset hyökkää kuin susi kiinni, siihen se ratkeaa.
Ei sen ratkea siihen, Kerppen. Toi espanjalaiset jallittaa argentinilaiset syöttää hienon syötön ja Javali kikkailee ja tekee maaleja. Että mä sanon, että 2-1 se päättyy ja se voi olla, että Argentiinan maalikin tulee Espanjan omasta maalista. Eli Cucurella tekee oman maali. Siitä tulee se Argentiinan maali. Venäkurki, mitäs Veikkauksen kertoo tillan loppuottelu, entä Unibetteli voittaja vetoja tulosvetoa? Kaamsot, pitäisikö sitä mennä katsomaan Timesin katiska? Eiköhän se Timesi ole nykyisin jo vanhaan kodissa ja semmoisesta ämpäristä onkin, että eikä se Timesin katiska ja olla kalastellut takanapäin. Taimelisia oli yksi päivä lähetyksessä, mutta taitaa olla, ettei enää järvelle yksin päästetä, sitä mä olin epäilevää. Venäkuri, kyllä se pitäisi murkaa Veikkauksen mafiaan. Se on joskus ollut ihan hyvä Suomessa, mutta nyt kun se on mennyt siihen, että Veikkaus haluaa olla kansainvälinen ja nyt Veikkauksen pelejä pelataan ulkomailta, niin sitten se ei halua kilpailua missään muodossa. Venä sanoo, että hyvä niin, on kyllä kansan kyykytystä. Katja 2-1. Katja varasti mun tuloksen ja käänsi toistepäin. Etkö sä nyt usko, että Messi tekee enemmän maaleja? 2 vaan. Venäkuri sanoo, että älkää kokea, kun muodon katisko voi tulla nenän kipeäksi. Pete sanoo, että Timeless on nuori virili herrasmies. Tossakaan Pete sun sanomassa se ei ole yhtä todenmukaista. Ensinnäkin nuori, ei, virili, ei, herrasmies, ei. Mutta näinhän se menee. Timeless on semmoinen hassu ukko. Hassu ukkohan se on siinä joskus ihan hyviä juttuja, ei siinä mitään. Mutta tämä katiska-juttu liittyy silloin aikoinaan, kun puhuttiin vaan tuo katiskalle menemisestä. Ja sitten mä kuvasin Espanjasta sen katiskavirityksen siellä rannalla. Emil sanoi, että Penakurri juu, vaikka se Aatamin tempaus niin hirveän lämmittänyt, niin sanoma oli tavallaan oikea. Penakurri sanoi, että Espanja 3-1. Jaana sanoi, että täällä päin on kukkakauppa nimeltä Kurrin kukka. Onko se Jari Kurri pannut sinne kukkakaupin pystyyn? Pete oli kohtelias. Pete, kutsutaan Pete mielistelyksi. Kohteliaisuus on päivää, mutta sitten jos sä vedät tuommoisen litaniin, niin se on sitten jo mielistely. Ettei olisi peräti perseen nuolentaa, Pete. Morjesta vaan Susa ja mukavaa sunnuntaipäivää. Tämä on hyvä, kun tässä Pete kirjoitti, että minä Susa, eiku moi Susa, niin tämä käänti sen minä Susa. Kerppeni kysyi, että Timeless on mukava äijä ja pahan tahto. Joo, Timeless on ihan hauska ukkeli, ei siinä mitään. Ja Timeless kestää huumorin. Timeless kesti sen pöllönpoikainen huumorikin hyvin, vaikka sekin tuli ihan vahingossa lähetyksestä, että sitä etukäteen ei ollut mietitty ollenkaan. Hakke kysyi, että onko Petellä kihtilääkettä. Pete sanoi, että ei voi tietää. Ai niin, mihin se vastasi? Hakke ei ole, joo. Joo, sunnuntaisin. Mä en tiedä, miten Pete sunnuntaisin hoitaa kihtiä. Eikö sä yleensä hoida sitä niin kuin maanantaisin ja torstaisin? Vai miten se menee? Montas kertaa viikossa sitä kihtiä muuten voi hoitaa. Tai saa hoitaa, miten vaan haluaa. Katja, sä oot morjes, Susa. Täällä on tällainen potkupallo. Eikö niin, että Argentiina voittaa? Jumalauta, Katja, sä et manipuloi vierailijoita heti, kun ne tulee sisään, niin heti silloin Argentiinan lippi ojassa osuu tulijaan enää. Eli joku sanoo, että menee tuonne katiskoille, niin tulee nenä kipeäksi. Täällä tulee sattaa ja nenä kipeäksi, kun Katja työntää Argentiinan lipu heti nenä eteen.
Mitäs Hakke, kun sä et ole ilmeisesti tämmöinen urheilufani ollenkaan, niin kumpi se voittaa, Hakke, Espanja vai Argentiina tänään? Venä Kurri sanoi, että olisiko se tosiaan Aatamin teko siitä tyhjötyö siinä Aatamin loppujen maksamista, ei täällä mikään lakimies pelastaa. Suomessa kun valtiofirman tuhot ja verottaja huijaa kovaa. Niin kyllähän se oli Aatami, mikä rikkoi ne pelikoneet siellä Koskikeskuksessa. Siitä oli video, se itse kuvasi sen videon. Niin tossahan se tuli YouTubessa se video, en tiedä onko se enää siinä näkyville, mutta YouTubestähän se löytyy. Eli mullekin tuo YouTube ehdotti sitä ja onhan siinä moni puhunut, että se oli Aatami. Oliko se 86 vai mikä se Aatamin nimimerkki on joskus ollut aktiivinen YouTubessa. Emil sanoi, että Hakke, mahtaako kihtilääkekään auttaa, jos Espanja vie? Niin muuten. Jumalauta, Pete, sulla on aamulla kihti ja Espanja voittaa, niin se on paha tilanne ja 9 aukeaa vasta kauppa. Pete hoiti tänään kihtiään 6 pihvillä yhteispainolta kai 500 grammaa. Ai saatan. Peräkuri sanoi, siis Aatamilla oli paha tilanne. Ai sellaisia ohkaisia. Ohkaisia pihvejä 6 kappaleita. Hakke sanoi, että pitää Emes ottaa ennaltaehkäistä ja toivoa Argentiinan voittoa. Hakkekin on Argentiina-fani. Joo. Venä oliko Aatami jossain huumeessa, yrittäisi päästä mielentilatutkimukseen. Joo, eikö se ole kumma, että Suomessa ei päästä, jos menee sanoa, että nyt vähän sirittää, niin ei oteta ollenkaan huomioon. Eli entisaikoinahan siis tuonne Mielisaarella otettiin, vaikka ei aina halunnutkaan mennä. Että sehän oli semmoinen paikka kanssa, minne helposti määrättiin, jos vähänkin sekoili. Ja nykyisinhän sinne ei pääse kuin rautakangen kanssa murtautumalla. Että on maailma muuttunut kyllä, jumalauta. Eli entisaikaan Mielisairaalassa oli kaltarit sisäpuolelle. Nyt ne on niin kuin Espanjassa ulkopuolelle kaltarit, ettei kukaan murtaudu sisään. Entisaikaan Mielisairaalasta murtaudutaan ulos, entisaikaan murtauduttiin ulos, nyt sisään. Emil sanoi, että Hakke oli myös Englannin miehiä. Jaana sanoi, että minä tykkään siitä norjalaisesta Haagasta, vaikka en urheilumieli. Niin Haalandi, se on kyllä hyvä pelaaja, Jaana, tulevaisuuden tähti, että tosi semmoinen positiivinen, iloinen, se on vähän niin kuin Ronaldokin, semmoinen positiivinen, iloinen pelaaja. Eli näyttävä pelaaja vielä kaiken lisäksi. Eli se on periaatteessa Haalandin tuleva Ronaldo, voisi melkein näin sanoa. Ja tästä ei Katja tietenkään tykkää, mutta ei Katjan tarvitse kaikesta tykätäkään. Katja sanoi, että niin se siinä videossa sanoisi, että Veikkaus on peliongelman syy. Penakurri sanoi, että avohoito on nyt se juttu, eli pilleri resepti kouraan pihalle, joo. Jaana sanoi, että erittäin näyttävä viikinki. Kyllä, ja pelaa hyvin vielä. Katso, että tänään nyt sotke Ronaldoa Haalandia. Oi saatana. Tuli mieleen tuosta vaan, kun mähän olin kerran työmaalle, missä oli Mielisairaala vieressä ja siinä oli tekemässä työmaalla, niin sitten siellä oli joku hoidossa oleva, niin päässyt tuonne vaatehuoneen ikkunasta ujuttautuu ulos ja putosi sieltä 4. kerroksesta. Eli pako onnistui, mutta lopputulos ei varmaan ollut sitä, mitä halusi. Tai en tiedä. Mutta onhan näissä semmoisia juttuja, että entisaikaan oli aika tiukkoja niin mielenterveyspaikat, että siellä ei paljon saanut itse liikkua edes, mutta nykyisin on toistepäin, että sinne ei pääse. Venäkuri sanoo, että kyllä aika sairas, jos Aatami väittää, että Veikkauksen syy ei alkoholismikaan ole Alkon syy. Omalla tavallaan Penakuri se Aatami on oikea siinä, kun mä muistan itsekin pentuna kun oli, niin noihin huoltoasemille ja baareihin tuli näitä rahapeliä. Wildcatti oli silloin, jos muistatte se semmoinen pöytä, tuommoinen levysoittimen tyylinen peli, Wildcatti. Ja kyllä siihen tuli lyötyä kolikoita ja sama oli sitten se seinällä se bowling-peli ja flipperit ja niin edespäin. Toki ne oli silloin raha-automyyttiyhdistyksen. Ja Veikkauksella oli sitten tämä vakioveikkaus ja Lotto tuli 70-luvulla joskus.
loskus. Ja kyllä se on semmoinen juttu, että kyllä Veikkaus on osittain syyllinen, että se nuoret rahaperiin on houkutellut. Että entisaikaan silloin oli vain raha-arpa ja Veikkaus oli sitä iloista pelaamisen aikaa. Mutta sitten kun tuli noin pikapelit ja automaatit ja muut, niin kyllä se omalla tavallaan on sitten näin. Ja varsin Aatamin nuoruudessa niitä on ollut jo paljon enemmän. Että kyllä omalla tavallaan niin on myöskin Veikkauksen vika, kun niitä on ollut tuolla eri paikoissa. Niitähän on, jos te muistatte, niitä oli juna-asemilla, kioskeilla, baareissa, kahviloissa, joka paikassa rullat pyöri. Nythän niitä toki on vähennetty, mutta kyllä niitä vielä on R-kioskeilla ja niin edespäin. Jaana säälii niitä mummoja, jotka hakkaa niitä hedelmöiden kaupassa. Joo, mutta niitä on vähemmän niitä hakkaajia, kun se on vaikeutunut se pelaaminen. Mutta onhan ne siis ihan rosvopelejä, että jotkut lyö eläkkeensä ja työttömyyskorvaukset. Ja nythän niitä kaupoissa jonkun verran valvotaan, mutta kyllä mä oon monesti nähnyt, kun nuoret koltiaiset lyö viikkorahansa sinne menemään peliin. Ja se on se vietti, mikä siitä tulee, niin siitä on vaikea päästä eroon. Pena sanoo, Tamara, ymmärrän, kun nyt perkelen peliautomaatti oli vanhaan kodessakin, niin ja sairaaloissa, sairaalan kahviloissa. Pena sanoo, että olen kyllä nähnyt sen, kun mummot pelannut 2 konetta yhtä aikaa. Joo, kyllä se näin on. Että kyllä siinä varmaan on semmoinen juttu, että ne olisi pitänyt aikoinaan olla suoraan pelisaleissa, niin se olisi ollut Sitten kato, nuori kun menee sinne, pistää viikkorahas ja saa vaikka 100, vaikka 200, niin sehän on koukussa heti. Koska se miettii, että tonne kun laitoin noin vähän ja noin paljon tuli, niin tämähän on ikuisuuden rikkautta ikuisesti. Ai niin, muistakaapa yläpeukut. 16 yläpeukkua on tällä hetkellä. Kyllä 20 pitäisi tulla, vai mitä, Eemeli? Eli kyllä 20 yläpeukkua saisi olla, kun Eemelikin oli melkein oikeassa tulosvetossa. Vähän alakanttiin toki veikkas, mutta. Eemeli sanoi, joo, Penakuri, toivotaan, että Aatami saa asianmukaista apua, koska tuo iso korvaus, joka joutuu maksamaan. Itse samastun kanssa rajapeleen kokeilleen ja tuon aamuni videon, että joku rotti. Tuo Aatamin tempaus lähti kyllä käsistä. Niin, se on vaikea sanoa. Vaikea sanoa. Ja Emeli ei kai siinä tarvitse miettiä, mitä se maksaa. Ei se Aatami varmaan ikinä tunne niitä maksaa. Tai vaikea sanoa, nuori kundihan se vielä on. Mutta onhan noilla Veikkauksella vakuutukset. Vakuutusyhtiöthän ne maksaa tietysti. Aki sanoi, että se on kuin huumeriippuvuus yhtä helvettä. Olin itse pelihullu 18 vuotta kuiville ja noin 50 000 köyhempää. Ai saatana. Mäkin olen pelannut siis koko lapsuudesta asti, kun ensimmäisen kerran Veikkauksen näin, Veikkauslapu, mutta mä oon pelannut aina silleen pikkukolikoilla ja rahoilla, ettei mulla ole ikinä ryöstäytynyt käsistä, koska mä ymmärrän sen, ettei niillä oikein voi voittaa, että se on ajanvietettä. Vakiveikkaus on mulla ajanviete ja väliin sit pelaa jotain muutakin pelejä, mutta ei ole koskaan ollut. Eli jos mä oon pelannut kasinopelejä tuossa aikoinen 20 sentin panoksella tai jopa 5 sentillä, eli ihan ajanvietteen takia. Et joskus on 20 laittanut sinne ja sitten jos on voittanut, ottanut pois ja jos en ole, niin tyytynyt siihen. Et mulle ei tule semmoista ajatusta, että kun lisää laittaa, niin voittaa. Joskus aikoina oli kyllä raveis kieltämättä. Kun mä olin siis Helsingillä töissä siinä, tai siis tuon Senaatintorin vastapäätä on se talo, niin mä olin siellä rakennuksella töissä. Ja sitten välillä keskiviikkoisin työpäivän jälkeen mä menin sitten Vermoon. Eli mä menin junalla Mäkkylään ja kävelin Vermoon ja sitten mä söin siinä ruoan, kun mä menin. Sitten mä ostin ton ohjelman ja kävin pelaamassa sitten raveihin. Niin joskus kävi kyllä niin, kun pelit meni päin persettä, niin sitten mä yritin viimeisistä lähdöistä niin ottaa voiton vielä. Löin sitten muutaman kympin viimeisin lähtöihin ja sitten lähdettiin Vermosta perse auki. Että on tämä monesti käynyt itsellekin aikoinaan.
Eli suurin toiveen menty, mutta mulla oli se aina, että mä ensimmäisenä kun menin sinne, niin mä söin, koska siinä olisi muuten käynyt sillä tavalla, että jos mä en olisi syönyt, niin sitten mä olisin joutunut nälissä lähteä vielä pois. Mutta monesti kävi kyllä silleen, että Vermossa yritti sitten viimeisissä lähdessä epätoivoisesti ja päin persettään se meni. Katja sanoi niin, aika ikävää, ei pitäisi valtion kehottaa pelaamaan Suomen lottovoittajan kanssa. Vitut oli aika harvassa voittajat. Niin no. Emeli, Veikkaus ahne paska minusta, onneksi sitten monopoli loppu. Mutta Emeli, kaikki peliyhtiöt on samanlaisia. Niiden idea on ottaa pelaajilta rahat. Ei ne ole hyväntekeväisyysjärjestöjä. Tämä pitää Emeli muistaa, että vaikka Veikkaus ei pidäkään sitten karteliin, ne on ihan yhtä ahneita ne muutkin pelijutut, ettei siinä mitään eroa. Monilla yhtiöillä vaan volyymi on paljon enemmän, niin voi näyttää, että kertomat on paremmat, mutta totuus on sama. Sä kun menet pelaajaan, sä menet niin kuin sinne lypsettäväksi. Aki, sä pelasin 13 vuotta pokeria 6-8 tuntia päivässä. Veikoko miehen hulluuteen ja mielisairaala? Ai saata. Tiedätkö miksi mä en ole tuohon pokeriikaan sortunut? Mä joskus aikoinaan olin rakennuksella töissä Tikkurilassa ja mä olin semmoinen nuori kolli ja siellä pelattiin sököä ja sitten siinä oli kahvitauolla aina sökörinki siellä alhaalla, niin mähän menin mukaan sökörinkiin tietysti. Ja sitten mä muistan sen, kun mä bluffasin ekan pelin ja mä sain potin tänne ja sitten mä vielä näytin niille muille pelaajille kortit, mitä ei pitäisi ikinä pelaajan tehdä. Mutta mä olin nuori ja niin edespäin, niin se oli mun ehkä paras voitto. Ja sitten mä en enää osallistunut siihen peliin samalla lailla, eli menin suoraan niin kuin uutena siihen sököpöytään ja voitin potin itselle bluffaamalla. Tiedätte mikä on bluffi, se tarkoittaa sitä, että antaa olettaa, että sulla on parempi peli mitä on. Ja meinas, että toi on niin nuori jätkä, niin se ei voi bluffata. Mutta Ja sitten tuolla netissä on joskus pelannut pokeria. Mun mielestä se on vain niin pirun tylsää, kun joutuu odottaa, että kohtuullista kättä joudut odottaa esimerkiksi vaikka 2 tuntia. Sitten kun saat sen hyvän pelin, oletetun hyvän pelin, niin jostain kumman syystä jollain vastustajalla on sitten pikkasen parempi. Että on sekin vähän semmoista paskaa. Oikeassa pokerissa ei niin usein ole huonoja pelejä, mitä voi olla tossa. Mä en usko sattumaa siinäkään. Kerppänen, että lottovoitto syntyy Suomeen. Niin, se riippuu vähän mihin syntyy kyllä. Että se lottovoitossa saa 4 oikeallakin voiton, hei Kerppäni. Eli sehän voi riippua mihin ne syntyy. Venäjäkuuri sanoi, että onneksi ei tullut ruumiinta, kun se kaveri sai apua ja sukulaiset maksaa se tutun tappiot. Päihteet ja peliongelmia, siinä vasta pirullinen yhdistää. Se on kyllä totta. Emeli sanoi, että Penäkuri ihan asiaa kirjoita iso, että kykenet lehdisti asian. Petri sanoi, että sököllä on joskus tullut mukavasti taskun pohjalle täytettä. Niin, ja mukavasti on Petri vissiin mennytkin välillä sieltä taskun pohjalta. Eli tuosta kun puhutaan tuosta alkoholin, mullahan oli eilen Pohjanmaan kanavalla Juhani Hanni pyysi päästä lähetykseen ja mä sen takia avasin tuon Multiliven eilen tuo Pohjanmaan kanavalla. Ja se oli vähän semmoinen, niin kuin, sanotaanko semmoista henkistä tukea vähän, että Juhani pääsisi tuosta viinapirosta eroon, koska kyllä se vie miestä kyllä aika pahasti. Että toivotaan, että Juhani nyt saisi, mä laitoin kyllä, että pistä korkki kiinni, että nyt on pahat jo tilanteet, että korkki kiinni, niin saa nähdä laittaako se korkin kiinni, toivottavasti. Mutta tuo eilen Multilive oli sen takia, että päästiin Juhanin tuohon, että se pääsee purkamaan murheitaan. Ja omalla tavallaan tuo Pohjanmaan kanavalle voisi nyt aina väliin tehdä tuommoisia lähetyksiä, että kun se on eri kanava kuin tämä kuitenkin. Niin kun moni on sitä toivonut, että moni kun on silleen ottaa yksinään kämpäs, ne on vähän surullisia ja masentuneita, niin sitten tietysti pääsee vähän puhumaan muiden kanssa. Ja mun lähetyksissähän on se hyvä puoli, että näissähän ei toki huudeta kurkku suorana.
Jos se minä huudan väliin, kun messistä puhutaan liikaa, mutta se on eri juttu. Petäsät, juu, ei siellä ne pysynyt kuitenkaan. Penakuri, sä oot kännissä tai muissa aineissa nettikasinoilla, mikä voisi mennä pieleen? No vittu kaikki. Tiedätkö muuten, Penakuri, niin eräs henkilö kertoi, että siellä on ammattipelaajat kyttää perjantai-iltoja. Suomalaiset tulee perjantaina kasinolle ja sitten joku toinen on tuommoinen niin kuin eläkepäivät. Niin siellä on ammattilaiset kyttäämässä näitä suomalaisia, jotka tulee sinne pienessä nousuhumalassa. Ja mitä siellä silloin käy? Rahat lähti. Katsotaan, että juu, Hanni oli aika pahas jamas, joo. Penakuri, Hannilla nyt jokin riisi, siis henkinen talouden, siis alkoholi ottanut ylivallan. Joo, Pohjanmaan kanavalla voitte katsoa siellä. Ja sehän oli sen takia siellä lähetyksessä, että mä lupasin, että voi tulla. Se pyysi päästä sinne, kun hän ei pääse tähän YouTubeen, kun YouTube on pannannut, niin hän pyysi päästä tonne. Ja otin hänet lähetykseen. Toivottavasti tuosta oli nyt jotain henkistä apua, mutta onhan nämä sillä tavalla vähän haastavia tietysti, että kun en mä ole mikään psykologi enkä psykiatri, että mä niin kuin vaan juttelen ja höpöttelen, mutta jos siitä on apua, niin se on hyvä juttu tietysti. Sehän voi jossain tapauksessa olla myöskin haitaksi. Huono huumori niin voi olla haitaksikin, mutta nämä on näitä, vaikea sanoa. Mutta ei tämä kuitenkaan ole mikään psykologinen eikä psykiatrin lähetys. Tämä on vain tämmöistä tyhjänpäiväistä höpöttelyä, että tämä on niin kuin ajanvietettä. Ei täällä tule elämäntotuuksia eikä mitään maailma parane eikä mitään muutakaan. En mä tiedä, meneekö huonompaa suuntaakaan. Katjassa toivotaan, että se auttoi. Joo, saa nähdä. Toivotaan, että korkki menee kiinni. Toi on paha tilanteita kyllä. Eli kun itsekin olin joskus ottanut alkoholia vähän reilummin, niin mulla on ehkä se juttu ollut siinä, että mä en pysty niin kuin monta päivää juomaan peräkkäin. Mä en vaan pysty, että tulee oksennusrefleksit ja muut refleksit, että yhtenä iltana voi ottaa, jos ottaa, ja se on siinä. Ja se on omalla tavalla se on niin kuin pelastanut aika paljoltakin. Ja kun Juhanin kanssa tuossa eilen juttelin, niin hänellä on geeneissä ehkä se, että hän pystyy vetämään sen koskenkorvaa huikalla pullollisen. Mä en kyllä ikinä pystyisi tekemään sitä. Mähän oksentaisin ehkä viikon ainakin. Eli enkä edes yritäkään, koska mä tiedän, että se ei ole mun juttu vaan. Ja koskenkorvahan on niin pirun paha viinaa muutenkin, mutta vaikka se olisi rommi, niin en mä kyllä pystyisi huikalla vetämään pulloa. En haluaisi edes kokeilla. Koska sittenhän se kihahtaa kanssa aika päähän. Kaamo sanoi, että en minäkään ota kuin se illan korkeinta. Just näin, Kaamo, se on se ainut tapa ton viinan kanssa pärjätä, että ottaa sen yhden illan vaan. Ja mielellään pysyy vielä sisätiloissa. Kaamo, yksi ilta vaan menee kellariin ja pistää valot kiinni ja ottaa yhden illan siellä. Se on kaikista paras ratkaisu. Näin se on. Katsotaan, että kossua pullo huikalla ei onnistu ikinä. Vetesat kyllä se yksi päivä aina riittää tai ilta. Kaamolla ei ole kellari. Koskenkorva otat yhden pullon huikalla näkyy, kun sä kaivat sen kellarin. Eikä se sen kummallisempaa. Mutta joo, se on hyvä juttu. Ja jos mä mietin, kun Pena sanoi tuossa, että vai onko se Aki, kun sanoi, että oli peliongelma. Niin eikö toi Aki jo sanoi, että oli peliongelma monta vuotta, niin olisiko tuossa peliongelmassakin se, että jos menee tuonne kasinolle, niin kävisi siellä vain vaikka kerran viikossa. Eli jos pelaa vain yhtenä iltana ja tyytyy tappioon ja lähtee pois, ja jos voittaa, niin tyytyy voittoon, niin olisiko siinä ratkaisu vielä lieventää peliongelmaa? Jos siellä kävisi vain kerran viikossa tai niin edespäin, se ainakin tappioita pienentäisi, luulisin. Vai käykö Aki sillä tavalla, jos pitää viikon paussia, kun menee, niin tulee pelattua isommilla panoksilla? Kaamo sanoi, että joskus taisin Saarenmaata ottaa huikalla, mutta silloin sitä pystyikin juomaan. Niin, oliko se näyttäminen, että tässä sitä otetaan? En tiedä.
Mutta jos puhutaan, että viina on viisasten juoma, niin sanotaanko näin, että ei se kyllä ketään viisastuta lisää, että kyllä se kaikkia tyhmentää ja niin edespäin. Ne ensimmäiset huikat, kun ottaa se nousuhumala, niin se on se kiva tunne, mutta siinä on kallis hinta aina. Eli siinä mielessä alkoholi on kiva, jos sitä ottaisi vaan sen, sanotaanko nyt vaikka 4. pullon verran, jos alkoholia ja olutta ottaa sen 4 tuoppia, niin se olisi koko ajan niin kuin kivaa. Jos Petekin ottaisi kihtilääkettä vaan 10 tölkkiä, niin sillä olisi koko ajan kivaa fiilis. Mutta sitten kun rupeaa ottaa enemmän, niin sitten se fiilis menee huonoon suuntaan. Aki sanoi, että en pystynyt, se veti kuin magneetti aamusta heti hiki ja tärinä päällä, että pääsee pelaamaan. Seppo sanoi, että täälläkö sitä puhemista puute. No ei mulla ole kyllä puutetta, kyllä mun alkoholia on, mutta Ja nyt ei tee edes mieli. Tuossa yksi päivä kyllä kieltämättä teki, mutta en mä ottanut alkoholia, koska mulla on se vaihtoehto, Seppo, että mä voin ottaa tai olla ottamatta. Eli mulla on se hyvä puoli tässä asiassa. Eli mulla ei ole sitä viinapirua, mikä pakottaa ottaa, ja sitten mulla on mitään kieltoja ja kestojakaan. Että jos mä haluan ottaa, mä voin ottaa. Ja sen takia tämä on helppo olla ottamatta. Se voi olla, että aina jos on joku paine siihen ottamiseen, että ihmisethän juo iloa ja surua ja sitten jos on tylsää, niin edespäin, niin sehän se on. Katja sanoi, että jos ja tämä ei ole kehotus, niin, mutta sijoittamaan indeksirahastoon on pakko paljon fiksumpaa kuin tuollainen pelihomma. Siinä voi katsella, miten korolle käy. Joo, mutta Katja, eihän se mene noin. Se ei mene noin, että jos menee niin kuin esimerkiksi tuonne peliin, siinä on nopeasti tulee semmoista viehätystä ja muuta. No indeksirahastot on pirun hitaita, että se on vähän niin kuin sama kuin katsoa seinässä maalin kuivumista. Eli voi verrata sitä, jos sä menet tuonne pelikasinolle pelaamaan, niin sä niin kuin katsot televisiota, mutta jos sä paat indeksirahastoa, sä katsot television vieressä, kun tapetti kuivuu seinässä tai maali kuivuu seinässä. Tai tapetti, miten vaan. Eli se siinä on se ero. Katos Timelessi, pakarti tai nekrittä menee ja maistuu mukavalle olutta lisäksi ja onhan se mukavaa. On se kyllä totta, että kyllä alkoholin juominen on omalla tavallaan mukavaa. Ei sitä voi kyllä kiistää. Mutta se on vaan, että moniko meitä hallitsee sen sitten, kun alkaa ottamaan sen hyvän rajan. Että sehän se ongelma oikeastaan on. Eihän sinänsä se alkoholin juominen ole ongelma, vaan se määrä, mitä sitä juo. Eli jotkuhan vetää kaikki rahansa ja aamu 9 kolisuttaa jo kaupan ovia. Aika aamu lähtee katsoa katiskoita, mutta mä sanoin jo tuossa, että Timelessi ei taida enää käydä katiskoilla ollenkaan. Että Timelessi taitaa nykyisin olla tää verkossa vaan kalastamassa niin sanotusti. Verkkokalastusta harrastaa Timelessi nykyään. Ennen se oli katiskakalastusta. Seppo sanoi, että ei tule kyllä meikästäkään ikinä hyvää juoppoa. Niin, se vaatii tietynlaista, se on ammattimiesten hommaa sekin. Katja niin ja se miten käyttäytyy kännissä. Aki sanoi, että se pelimaailma on ihan eri maailma. Huomasin 13 vuodessa kaikki muu unohtuu, perheet ja ystävät, kunhan pelaa vain saa. Voi hitto, se on kyllä mielenkiintoista. Petri Horvola sanoi, että Taines yksi Pete kehui sinua juuri nuoreksi, viriliksi ja herrasmieheksi. Ja mä sanoin taas Taines, että mikään noista ei pidä paikkaansa, eli Petehän vaan mielisteli. Tai sanotaanko näin, että Pete nuoleskeli persettä, niin se meni oikein nämä, mitä puhuttiin tässä. Kaima sanoi, että sillä runnari on piilokatiskas ja katso ne verkotkin. Seppo sanoi, että yhden illan jälkeen riittää, ei tulisi mielenkään jatkaa. Ja kerran pari vuoteen täytyy pari iltaa ottaa Juhana semmoinen poikan kanssa reissu. Niin, sulla on tuo juhannus semmoinen merkkipäivä. Mullahan kun noita ei oikeastaan olekaan, että mulla ei oikeastaan merkitse nämä juhannukset ja vaput ja joulut eikä uudet vuodet mitään, niin omalla tavallaan mulla on oikeastaan ollut se ottaminen, jos mä oon ottanut sen takia, kun on tehnyt mieli ottaa.
Mutta nyt tässä kävi pääsiäisenä, niin kuin tuli otettua vähän, mä sanoin, että nyt ei ole oikein hyvän tuntusta ja muuta, niin en ole senkin ottanut, kun ei ole tehnyt mieli. Paitsi yhditteenä päivinä teki mieli, mutta mä en ottanut, kun mä ei huvittanut alkaa ottaa. Eikö se ole mielenkiintoista muuten? Kun mä sanoin, että mun ei tehnyt mieli alkoholia, en ole sitä ottanut, 1 päivä teki mieli, mutta ei huvittanut alkaa ottaa. Tämä on mielenkiintoista. Laiskuus pelasti Seppo tässäkin. Tai en mä tiedä pelastiko ja pelasti. Mutta joo. Mutta tosiaan, että jos tuommoinen tilanne tulee, että tarvii henkistä tukea lähetykseen, niin kyllähän tuo Pohjanmaa kanavalle me voin laittaa sinne jatkossakin jonkun tuommoisen iltamultiliven. Mutta se ei ole mikään päätarkoitus. Tälle kanavalle mä en tee multiliveä, kuten mä oon sanonutkin, että en mä tälle kanavalle tee. Tämä on omalla tavalla erilainen kanava, mutta toi Pohjanmaan kanava, kun on vähän käyttämättömänä, niin sinnehän voi jonkun verran, mutta en mä sitten jaksa, jos se menee semmoisessa älyttömän sörveltämisessä, niin en mä sitten sitäkään jaksa. Katsotaan nyt. Katsojathan tässä monet niin kun tekee kaikenlaisia pyyntöjä, jotain mä toteutan aina välillä, että tämä on kuitenkin sosiaalista juttua tämä tupettaminen. Ja tässäkin joku aina jotain sanoo ja muuta ja joku pistää viestiä ja muuta ja mä aina reagoin niihin, mutta sitten mä mietin, että voisiko tuolla tehdä ja niin edespäin, niin se menee. Tämä on hyvin sosiaalista kuitenkin. Ja onhan tässä itsellekin tietyllä tavalla semmoista sosiaalista kanssakäymistä, että mä olen sanonut, että on niin vanhainkodin saattohoitoa tässä. Te olette niin mukana täällä vanhainkodin saattohoidosta. Tai olet juu vanha ja kupponen ukko, mutta en minä pahapäinen ole. Mukavaa pitää olla. Muiden haukkuminen ei kuulu mun mukavuusalueeseen. Joo. Eihän tätä tälläkään sua taimesi haukuttu, vaan niin kerrottu mielipide. Mä muistaakseni sanoin, että Taimnes on kyllä ihan mukava ukko. Näinhän mä taisin sanoa kyllä. Kuuntelepa jälkilähetys Taimnes. Tai en tiedä, mitä sä tarkoitit tuolla. Eemeli, sä oot ikää vain numeroita Taimnes nuoren kolli. No ei se kyllä ole. Kyllä se ikä on aina ansaittu, Eemeli. Et kyllä siinä on eroa, että onko 30 vuotta, 60 vai 70 vuotta. Ne on siinä hyvä ero. Monessakin asiassa, ei nyt kaikessa, mutta katsot, vanhain koti, kuulikohan mä jo 51 tähän, ehkä sitten kuulun. Ei kun Katja, sähän olet velvoite työllistetty, kun mä oon vanhainkodissa, niin sä oot periaatteessa niin iltaseuraa antamassa tai tässä päiväseuraa, sä oot velvoite työllistettynä täällä. Sun ikäinen on parasta työikä, niin kuin Pete 54, niin te olette parasta tätä työikää tässä hetkellä. Eemeli on vähän liian nuori vielä tuohon parhaaseen työikään. Eemeli, että pahimmillaan on tilanteet, voi mennä tuohonkin pisteeseen. Joo, ei pidä väheksyä kyllä peliongelmaisia. Omalla tavalla ymmärrän Aatamia kyllä tuossa ratkaisussa, että hän ei varmaan ajatellut sitä ihan loppuun asti, mutta kuitenkin, että se sai jonkun turhautumisen aikaa, kun elämä on menetetty noiden pelien takia. Niin. Mutta mun mielestä Aatami huusi videolla kyllä hyvin, että en vahingoita ketään muuta, vaan Veikkaus on pilannut mun elämää ja hakkasi niitä pelejä. Eli omalla tavalla Aatami ei ollut uhkaksi kenellekään muulle, eli hän ei ollut sillä tavalla niin tekemässä ihmisille muille pahaa tai muuta, vaan lyömässä niitä koneita vaan ja antautui heti, kun vartijat tuli, että siinä mielessä. Että kyllä se tuon Aatamin viha meni pelkästään noita veikkauspelejä vastaan. Ja kyllä nuo veikkauspelit pitäisi poistaa, mä oon sitä mieltä kaupoista ja huoltoasemilta, että niitä ei pääse pelaamaan. Hyvä, että on tullut tunnistautuminen pelaamiseen. Pitää muistaa, että siihen aikaan, kun mä pelasin nuorena vakioveikkausta, niin silloin ei kysytty mitään ikää. Eli silloin pystyi esimerkiksi nuori kolli niin hakemaan vanhemmilleen pelikupongin viedä kioskille. Ei kysytty mitään ikää eikä muuta. En tiedä, oliko silloin ikärajaa, mutta muistan kyllä, että mä oon alle 15-vuotiaana käynyt palauttaa vakioveikkauskuponkeja ja niin edespäin. Ja siitähän se pelivietti sitten syntyy, kun sitä palauttelee sinne, niin sitten miettii, että mitä sitten tekee rivin samalla ja niin edespäin. Ja Veikkaushan siinä oli silloin taustalla entisaikaan.
Emeli, sä oot Katja vasta teini. Katja, sä tai niin joo, mut on pakotettu tähän duuniin. Taimessa olet vaippaikää odotellessa kauhassa käsin tunteen, no sellaista elämä on. Niin. Vaipoissa lähdetään maailmalle ja vaipoissa tullaan takaisin. Ollaan jonkun ajan juostaan pitkin ja reuhutetaan. Näinhän se menee. Mutta sitten mä mietin, jos tulee vaippaikä mulla, niin mä oon sitä mieltä Timelessi, että mä haluan ne maastonväriset vaipat. Että niin kauan kun niitä ei ole kaupassa, niin on pakko käydä vessassa vielä toimittamassa asiansa. Onneksi vielä hälytykset toimii siihen malliin, että tehtiin sinne vessaan, mutta ei jossain vaiheessa ne ei enää varmaan toimi. Vai toimiiko ne? Katja sanoi, että juu, Aatemir sanoi hyvin, että ei uhkallut ketään heti vasaraa heti, kun poliisit tuli ja antautui lattialle. Tai ne oli kyllä vartijoita, mitkä siihen tuli, ei poliiseja. Eihän me saa runnari, saa ikinuori. Niin, Emeli, Espanjaa kannatan, se pitää nuorekkaana. Espanja antaa iloa elämään. Katja sanoi, että juu, toi on shoukki, ei kukaan pakottanut ketään minnekään. Oi helvetti sen. Se on kyllä, tämä netissä pitää aina selventää joka asia, että se on vähän huono piirre mun mielestä. Kun semmoinen huumori, niin kuin entisaikaan, muistan, kun entisaikaan, kun oli vähän nuorempi ja niin edespäin, jotain juteltiin, niin ei tarvinnut selittää, kun sanoi jonkun asian, niin jokainen ymmärsi heti, että toi ihan huumori, mutta nykypäivän maailmassa ei ymmärretä sitä. Koska mäkin puhun tässä small talkingia ja tämmöistä, mä vaan höpötän teidän kanssa. Ja sanotaanko, varmaan 70% mun jutuista on ihan näitä höpö-huumoria. Ei siinä ole mitään syvällistä tarkoitusta. Joskus on joku muutama 10% asiaakin, mutta ne on harvoin. Mutta pääosiaan tämä on tämmöistä turhanpäiväistä lässyttämistä vaan, että ei näitä kannata vetää niin miettiä sen kummempaa. Eli minäkin kun lopetan lähetyksen, niin ei kannata miettiä, mitä siellä tänään höpötettiin, kun ei sillä ole mitään hemmetin merkitystä. Nämä on täysin tyhjänpäiväistä paskaa jauhetaan täällä. Toki tänään valmistaudumme jalkapallopelaa ja siellähän pelataan oikeasti. Täällähän vaan höpötetään. Mutta sanotaan näin tuosta jalkapallosta, sen verran sanon kyllä, että mä en kyllä paljon paremmin pystyisi pelaamaan, mitä Noittoa pelaa. Eli Katja, mä en usko kyllä, että pystyisin paljon paremmin pelaamaan kuin Messikään. Annetaan Messin nyt sitten pelata. Katja, niin on pakko selvetä, ettei kukaan vedä herneitä ja luule, että sä oot alistanut. No mä en ole kyllä alistanut täällä ketään, että kaikkihan täällä on saanut puhua, jotka käyttäytyy hyvin. Eli ei täällä pysty ketään niin kuin netissä alistamaan, ei helvetissä. Tää on vain tämmöistä sanojen vaihtamista. Tällaiset vapaaehtoisena ei lähdetä kuin rintamalle maalitauluksi. Eikä kelvata sinnekään, Timelessi, ei kelvata sinne. Katsotaan, että mehän oltaisiin tuolla sylkykuppina, jos sinne mentäisiin. Petri Houdala sanoi, että puhuiko joku alistamisesta, kävin Itäsiivessä. Mites Pete, käykö se jo 2 kertaa päivässä, että kun se yleensä aamulla käy tuolla Itäsiiven puolella? Vai onko se Pete niin, että sä käyt aina silloin, kun runnarin lähetys, niin käyt? Eli seura tekee kaltaiseksi, vai miten se menee? Pete sanoi ykkösellä vaan, okei. Joo, no sitten. Joo, mutta nämä lähetykset on semmoisia, että mä niin kuin just tuossa puhuinkin, niin mä oon tuo Pohjanmaan kanavalla tehnyt jo 18 vuotta videoita. Se on kyllä aika pitkä rupeama. Täällä saattaa olla katsojia, jotka ei ole vielä syntynyt, kun mä oon jo tehnyt videoita YouTubeen. Toki mä oon sitä ennen tehnyt jo kotisivuille videoita ja muuta, että tämä YouTube tuli vähän niin kuin taivaan lahjana aikoinaan. Eli kyllä näitä on tehty näitä videoita ja tehdään niin kauan kuin jaksetaan.
Mä meinasin tuossa, että kun mä täytän sen 80, niin mä aion silloin polttaa paksun sikarin ja konjakkia juoda ja siitä tulee sitten videot. Se on niin kuin tarkoitus tehdä näin. Sen mä oon luvannut ja pidetään lupaus, jos ollaan elossa silloin vielä. Eihän näistä tiedä. Kun ei tässä elämässä niin kuin koskaan sitä matkan määrää etukäteen pysty kukaan tietämään. Nuorena sitä luulee olevansa kuolematon. Eli tuossa Eemelin iässäkin sitä pomppia hyppii joka suuntaan ja luulee, että on kuolematon, mutta kyllä se sieltä sitten se ikä kun tulee, niin tulee ne määrätyt rajoitteet. Eli kyllä itsekin täytyy sanoa, että jos pitää kylmiltään hypätä vaikka ojan yli, niin en mä nyt mielellään lähde hyppimään. Kyllä mä toki vielä pääsen ojan yli, mutta en mä mielellään lähde hyppimään. Nuorempana sitä hyppii ihan huvikseen, molemmin puolin. Kataiset päivän vitsi, Trumpin hallinto lämmittelee välejä Kiinan kanssa sen sijaan, että asettaisi Kiinan vastuuseen väitetyistä rikoksista. No toi on vähän kaksipiippunen juttu toikin, että valtioiden rikokset, että joka valtiossahan niitä tehdään. Emil sanoi, Pete, puhuttiin siitä, että minä olisin jo iältäni suunnilleen sun isä. Taimesot katteli yhtä aikaa, kun pelasit sitä lännen peliä Pohjanmaa kanavalla. Mukava sitäkin oli seurata. Se oli kyllä kiva peli. Ja sitten meillä oli sitten mulla neuvo siellä tämä, oliko se nyt Julia nimimerkki. Sillä oli silloin eri nimimerkki, niin sehän neuvoi mua Pohjanmaan pelissä. Hyvin neuvoja sain kyllä ja oli kiva pelata. Ja multa on nyt arvoisat katsojat kysynyt monet kerrat, että milloin mä teen peliliveä Pohjanmaan kanavalla. Ja kyllähän se on pakko sitten tehdä, mutta katsotaan nyt, jos mulla on jotain tuolla pelejä, ilmaispelejä, mutta katsotaan nyt sitä, että jotain ilmaispeliä mä ehkä voin pelata, mutta tällä hetkellä ainakaan en osta mitään pelejä, että se on vähän liian rasvasta. Se on kallista touhua. Mutta jos joku hyvä tarjous tuolla on, että saa jollain alle 10 jonkun pelin, niin voisihan sen ottaa ja katsoa arvioit ja pelata sitä. Mulla on kyllä toi joustikki jossain, missähän se muuten on. Onko mulla sitä? Onhan mulla tää joustikki. Niin Pete sanoi, että mun isähän on Danny, tämä keskustelu käyty useasti. Niin, Petri Lipsanen, joo kyllä. Kyllä joo, Petri Lipsanen. Sekin keskustelu käytiin ja Emil sanoi, onko mä Dannin isä. Mutta onhan se hauskaa. Mä oon käynyt siis 2 kertaa Dannin keikalla ja 50 vuoden välein. Eli seuraava keikalle, Dannin keikalle, kun se täyttyy 130 vuotta. Eli mun mielestä Dannin keikalle, kun käy 50 vuoden välein, niin se on aika riittävä määrä. Päivä sanoo, että isä on Danny ja äiti Frederik. Pete saa todennäköisesti Emeli. Kiitos yläpeukuista. 22 yläpeukkua, se on aika hyvä tämmöiseen sunnuntai-lähetykseen. Ja omalla tavalla mun mielestä hienoa, kun me jutellaan tässä, että tässä on paljon porukka Messiä Argentiinan kannalle. Mä oon ilman muuta Espanjan joukkueen kannattaja, koska se on parempi joukkue, mutta katsojatkin ymmärtää sen, että me ollaan eri mieltä, mutta se ei muuta tilannetta. Pelaajat pelaa ja mä sanon niin kuin itsekin, että en paljon parempaan pystyisi ja en mä usko, että Satissakaan kovin moni pelaisi paremmin kuin nuo pelaajat, että olettaisin ainakin näin. Mutta näin se on mun mielestä ihan hyvä juttu kyllä.
Ja Katjakin on kanavan päämoderaattori ja me ollaan nykyisin aika harvoin samaa mieltä. Me ollaan lähes aina eri mieltä. Eikö se aika mielenkiintoista? Mutta se toimii silloin, kun hyväksyy toisen mielipiteet, että se vaan on eri mieltä. Tämä pitäisi Suomen politiikkaankin saada, että hyväksyy, että joku eri mieltä eikä yritä muuttaa. Kyllä te tiedätte sen, jos ihminen on jotain mieltä, niin sitä ei pysty muuttamaan. Ei se muuta mielipidettään, jos yrittää väkisin sitä muuttaa. Silloin pitää hyväksyä vaan, että se on eri mieltä, niin se helpottaa niin kuin omaa elämää ja toisen elämää. Että joku on vain yksinkertaisesti omaa mieltä. Eli sitä suosittelen kaikille teille nuoremmillekin ymmärtämään, kun joudutte tilanteeseen, jossa joku on eri mieltä, niin hyväksykää se, että se on eri mieltä. Teidän ei tarvitse olla samaa mieltä, eikä toisen tarvitse olla samaa mieltä kuin te. Hyväksykää, että se on eri mieltä. Voit ajatella, että toi on täys pässi ja mulkku, mutta se on. Mitä sitten? Taimessa, että Espanja voittakoon. Hitto, mä en kyllä osannut tarvita oikein mitään pallossa. Ai ja nyt sä sanoit tuon Espanjan voittakoon, niin meneekö nyt sulla oikein vai menitkö taas virheen? Mitäs Katjan mielipide on tästä? Mutta tässä oli semmoinen juttu vielä, kun noita vesisateita odotettiin niin kovin pitkin Suomeen, niin satako missään oikeasti paljon vettä? Jossain on tullut runsaasti vettä, mutta oliko missään niin semmoinen sade, että tarvitsisi Noakin arkkiin rupea kaivaa varastosta? Kaatisat vähän olen koko ajan runnarin kanssa eri mieltä ja silti, niin näin on. Näin on. Joo, sehän on keskustelu, jos on eri mieltä ja puhutaan asioista. Se on keskustelu. Se ei ole keskustelu, jos molemmat huutaa omiin mielipiteitä ja raivoa, puhuu toistensa päälle, niin se ei ole keskustelu, se on riitelemistä ja huutamista. Eli keskusteluhan on se, että molemmat kertoo oman näkemyksensä ja toinen voi miettiä, onko ne oikeita tai vääriä, että näin se menee. Eemeli uskoo, että Suomi sitten taas seuraavan 4 vuoden päästä voittaa MM-kultaa futiksessa. Antti Muurinen takas loihtimaan Suomen kisoja. Eemeli tämmöistä. Muurisen aika ohi ja Suomi ei tule pääsemään kisoihin. Ja Suomessa ei ole pelaajia yksinkertaisesti, jotka vois päästä. Johani sanoi, että Runar, miten perustelet, että Espanja voittaa Argentiinan Messi, joka voi tehdä 2 tai 3 maalia, muista tämä. Johani, sanotaan sulle tällä tavalla, Argentiinan Messi voi tehdä 2 tai 3 maalia, mutta kun se ei tee. Eli 2-1 on mun veikkaus ja Espanjan maalista on vaikea sanoa, että se riippuu miten ne pelaa, onko se Otsapami vai Jamali. Vai tuleeko joku sieltä, Petro Porro vetäsee maalin. Porrohan on hyvä pelaaja kyllä ja hyvä puolustaja ja hyvä maalija, mutta Porron heikkous on se keltainen kortti. Katja muistaa tuolla Englannin liigassa, kun Porro perää, niin se kun on joukkueessa, niin aika usein se tempasee sen keltaisen kortin. Katso, niinhän tästä mitä tulisi, jos lipoisi sun persausta. Niin. Tämmöiset Noakin sukellusveneet tuntuu turvallisemmalta. Ja Katja sanoo, että 2-1 hyvä veikkaus Argentiina. Ei se ole kuin Espanjalle 2-1. Katja varasti ton mun tulosluvun, käänsi sen toistepäin. Jumalauta sen. Taimessa Puppe taitaa olla 10 maaliporssin kädessä. Joo. Ja toisaalta, jos ollaan ihan rehellisiä, niin sanotaanko näin, että mä toisaalta toivoisin, että Messi menisi ohi siitä Puppesta. Mä toivoisin näin, mutta se ei voi tehdä, kun vastassa on Espanja. Tämä on se valitettava fakta. Mutta muuten, jos ei olisi Espanja, mä toivoisin, että Messi menisi tuosta ohi ja tekisi enemmän kuin tuo Puppe tekee. Mutta nämä on näin. Emil laittaa 2-6 Argentiina vieressä kohtaan. Ajattele, Emi, sä pelaat aina tuolle vierasjoukkueelle niin sanotusti, tai sanotaan niin P-joukkueelle, mikä on tuossa tulosvedossa, pelaat aina 6 maalia. Ja nyt kerrankin, kun sä et vouhottanut 6 maalista, niin siellä tuli.
Eli se on mielenkiintoista, Emeli. Sä oot vouhottanut joka matsis yhtä kuutta tai nyt 6-2, niin ainut matsi, missä et sä vouhottanut 6-1 tulosta, niin se päättyi sitten 6-4. Aika mielenkiintoista. Katja, toivottavasti nyt ei tule kortteja minkään värisiä. Kyllä niitä, Katja, tulee. Nythän on se oikea jalkapallopeli. Eilen oli potkupallopeli. Tai siis yöllä oli potkupallopeli, joo. Petri Horro lähti sille kannalle, että Argentiina vie 3-1. Emeli mielestä Argentiina 4 maalia. Petri, sä oot hat-trickin väin. Ikävä työttää teille pettymys, mutta mähän olen siis etukäteen teitä varoittanut jo Espanjasta, ettei tule yllätyksen. Mitä se, Emeli, kun sä katsot tuota peliä ja Espanja tekee ekalla puolella maalia ja toisen puolella ja alkuun toisen maalin, niin sanoiko se niin Emeli silloin, että perkelee Espanja vai sanoiko se, että perkelee runnari? Kumpi tulee suusta? Kaimin kanssa tehtiin vasta nyt, olin parvekkeella ottamassa aurinkoa 1,5 tuntia. Okei, aurinko on taas löytänyt tiensä. Petesat Rautarunen voisi tehdä äänestyksen, kumpi joukkue voittaa. No voisin kyllä tehdä. Mä tein silloin aikaisemmin, kun oli Ranskan ottelu, Taime sanoi, että kunnon joukkotappelu ja kummaltakin 3 pelaajaa ulos olisi jännempi kuin pronssimatsi. No niin. Katja, sä oot huomenna sit aasinhatut päässä, saa jää nähtäväksi sit kenellä. Katsotaan. Mutta se ei varmaan ole tämmöinen potkupalloottelu, mikä tämä edellinen oli. Että se oli ihan niin paska peli kyllä, että en muista MM-jalkapallossa olleen. Mä en itse muuten voi näihin äänestyksiin osallistua. Mun mielestä se on vähän huono, mutta kanava, jos saat laitettua mulle äänen tuohon, niin olisi reilumpaa niin. Noin. Tai voisin mä tietysti, jos mä tuolla Pohjanmaa-kanavalla äänestäisin, mutta en mä siihen jaksa lähteä. Se on liian työlästä. Kato, joo, ihme, että huiput ei edes viitti potkia. Se oli kyllä outo juttu. Oi. No 7 ääntä tullut jo. Muistakaa nyt äänestää. 35 ihmistä paikalla, niin pistäkää nyt äänestystä tuohon tulemaan. Niin katsotaan nyt, että mikä on Satin mielipide. Se ei tietysti ole millään tavalla niin kuin tekemisissä oikean lopputuloksen kanssa, mutta Satin mielipide. Katja, ei nyt lähdetä mihinkään epäreiluun, mutta eikö se ole, Katja, vähän epäreilu, että mä en pysty itse äänestämään? Eikö se ole pikkasen epäreilu? Ihmiset molemmat tulee suusta. Sepon mielestä Argentiina, pistä se ääni tuonne äänestykseen. Duunari, sä oot surkea peli se eilinen. Se oli Duunari, siis se oli paskin MM-ottelu, mitä mä oon ikinä nähnyt. Että tuommoista, sanotaanko suomalaista potkupallolla, jossa alasarjatasolla oli se pelitaktiikat ja puolustus. Taisi, että pronssipelejä kannattaisi pelatakaan joku FIFAn korruptioarvonta mieluummin. Niin. Emil, että perkelee Espanja, perkelee runnari, perkelee kun ei Suomi päässyt kisoihin. Jokisamppa sanoi, että moi, morjes Jokisamppa. Pistähän Jokisamppa äänestykseen osallistu.
Johan, tuliko runnari yllätyksenä, pronssi meni 10 maalin ottelu? Kyllä mä sanon, Johan, se tuli yllätyksenä. Mä odotin, että se olisi ollut kiihkeä niin kunniasta taistelu, mutta se oli tämmöinen potkupallopeli. Kumpikaan ei puolustanut, kumpikaan takti, vaan mentiin päästä päähän ja potkittiin maaliin. Eihän siinä ollut siis mitään semmoista tunnetta mukana tuossa pelissä. Ne vaan hymyili ja naureskeli ja potki palloa. Ja ihan paskapeli oli kyllä. Katsotaan, joo, lisätään sun ääni sitten tohon. Niin. Ruunai, sä oot samaa mieltä. Jokisappa, katon merkille Myllymäky-kirjaa tässä. Joo, paikallissanoma niin sanotusti. Kärppäset hieno peli ja eka puoli aika loistavia syöttöjä, murrettiin Ranskan puolustus. No kyllä mä sanoisinkin, että ei se näin ollut. Kyllähän Ranska ei edes puolustanut. Eli mä en sinänsä tietysti ottaa huomioon sen, että siellä oli hyviä maalintekijöitä. Totta kai ne tekee maaleja, jos ei ole puolustusta. Että sehän nyt on aivan selkeä. Mutta ne sai niin hyviä paikkoja, että ei maalivahdilla ollut mitään jakoa. Mun mielestä oli tosi ilkeä peli maalivahtien kannalta. Ja Englanninhan pantiin varamaalivahti maaliin, koska tuo Pickford, jos ne tiesi, että siinä tulee paljon maaleja. En tiedä olisiko jopa sopineet keskenään, että tehdään paljon maaleja. Niin miten se Pickford jätettiin nyt sivuun tuosta ottelusta ja tuli varamaalivahti kentälle, niin se oli varmaan, että varamaalivahdin saldo näyttää nyt aika huonolta kyllä. Ja mä en tiedä, oliko Ranskalla muuten alkuperäinen maalivahti vai oliko siinä varamaalivahti? Taisi siinä kyllä olla se alkuperäinen maalivahti. Mutta kyllä oli paskapeli, potkupallo oli se. Ja tänään mä odotan parempaa, koska kyllähän siellä loppuottelussa on 2 parasta joukkuetta. Ja miettikää sitä, että Simon ei ole päästänyt yhden maalin vaan koko kisoissa. Niin onhan se aikamoinen muuri Argentiinalle. Ja sitten varsinkin, jos Argentiina saa rangaistuspotku ja Messi ampuu, niin sehän on niin kuin, että hyvästi vaan Argentiina. Et itkeässä Argentiina. Katja, mä laulan sulle aamulla tässä huomenna Pohjanmaa-kanavalla lähetyksessä, että et itkeässä Argentiina. Emil sanoi, että mun mielestä hieno matsi ennen kuin maaleja tuli kunnolla. Jalkapallon juhlaa, illallista potkupalloa, kun Argentiina tekee selvästi kauraa Espanjassa. Joo, Emelihän ei ymmärrä tuosta jalkapallosta mitään, vaikka on tuomarina. Että se, että tulee paljon maaleja, niin sehän ei ole tarkoita, että peli on hyvä. Jotkut voi tykkää, mutta jos tolleen ammutaan, niin maaleja tehdään noin helposti, niin siinä ei ole mitään ideaa jalkapalloon enää. Katja, sä toivotaan, ettei Messille tule rangaistuspotku. Joo. Ja Messihän sen ampuu, jos Argentiina saa. Ei ne voi ketään muut laittaa. Että se on. Ja oikea alakulma, hei. Aina sinne. Tuossa oli muuten joku rankkari taas, niin oikea alakulma. Että se on paras torjuu maalivahtina. Katja, sä tuota en halua kuulla, että Argentiina voittaa. Ja Emilille mä lähetän Facebookissa tuon äänen kanssa tuon laulun. Muistakaa nyt äänestellä, 15 ääntä on tullut ja koko ajan prosentit vaihtelee tuossa, niin antakaa äänenne kumpi voittaa. 16 ääntä jo. Se on aika hyvin. Emeli sanoo, että maalit kuuluu kuningaslajien. Nimenomaan ne ei kuulu sinne, Emeli. Eli yleensä hyvä peli on tiukka peli. Jääkiekot on erikseen, Emeli. Eli hyvässä jalkapallopelissä tulee vähän maaleja, koska sillä on taktisesti hyvät ja tiukat vastustajat. Ja tänään voi muuten mennä vähän käsirysyksi. Mitäs Katja siihen sanoo? Taimassa eihän tumarin tarvitse ymmärtää pelistä mitään. Viheltää pilloja silloin, kun yleisö niin oikeasti katsoo. Niin. Pitäisikö Emililläkin olla tuo
noissa alasarjan peleissä VAR-tuomarit, jotka tekisivät ne oikeat tuomarit. Emil sanoi, että tuomarilla on tulosveto. Pete sanoi, että näyttää Sättiläisellä olevan tietoa loppuottelusta. Ei Pete näytä siltä kyllä, nyt koko ajan kaventuu toi ero ja Espanja nousee tässä niin kuin tuossa pelissäkin. 19 äänettyä, 42-58 tilanne. Pari ääntä nyt Espanjalle, niin saadaan toi Messi kiinni tässä. Ja mä en edelleenkään itse pysty äänestämään. Mun puolesta laittaa kyllä yhden äänen tonne, jos on mahdollista. Katsotaan, että Espanjan pelaajalle tiukat hommat, jos voidaan maailmanmestaruuden tatuan Luis de la Fuenten naaman vartaloon. Espanjan laitapuolesta Marc Cucurella lupasi aikaisemmin. Aika paha. Katja, nyt muuten jos tai kun Espanja voittaa, niin mitä sä oot mieltä, jos sä tatuoisit jalkaas Ronaldo? Miltäs kuulostaa? Onko liian raskasta settiä sitten? Emil, että mekin ollaan runari vain nähty vain lätkämattissa, ettei totuus unohtuisi. Niin, näin on. Ja ihan hyvä Emeli näin. Se on mun mielestä aivan hyvä näin, ei siinä mitään. Se on tasaraha Emeli, sanotaanko näin. Nyt on kyllä sättiläiset sekaisin, kun ne uskoo Argentiinaan. Nyt täytyy kyllä sanoa, että yleensä mä sanon, että Satti on aina oikeassa, mutta nyt on Satti kyllä sekaisin. Katja sanoo, että mä en ota mitään tatuointia, piikkikammo. Ota Katja henna-tatuointi. Sitten pistät Facebookin kuva, että sain hieno tatuoinnin jalka. Kerpelän runnarin jo vauhtunut vähän. Eihän tässä voi nyt Kerppeli rauhoittua, kun peli alkaa muutaman tunnin päästä. Nythän kerätään voimia tuohon lähetykseen. Eli tässä nyt tarkoitus on pitää meidät hereillä vähän tuohon lähetykseen. Se on tässä niin kuin ideana, että eihän tässä nyt voi ennen peliä rauhoittua. Mietipä nyt, mä tässä höpöttelen muutaman tunnin ja sitten kun alkaa lähetys, niin mä istun sohvalla suu auki ja niin peli alkaa. Katja, että joo, henna on joskus ollut karseita ruskeita tehdään. Sehän tehdään siis kamelin paskasta toi henna aine. Kamelin kakkasta tehdään se. Nyt on muuten tasasta. 23 ääntä ja 55. 24 ääntä ja 50 tilanne. Miltäs nyt Katja sanot? Satti tietääkin näköjään. Mä epäilin Sattia, mutta niin. Kyllähän Satti taas näytti, että Satilla on se tieto. Mä hetken epäilin, myönnetään näin. Et se vaihtelee edestä. Katja, vain yhdellä nimimerkillä äänestetään. Kiitos. Taimnes ei ole vielä äänestänyt millään nimimerkillä. Se odottaa parempaa. Se antaa himon yltyä tässä vielä, mutta Emil sanoo, että nyt vasta Kerppäni vauhti alkaa. 50-50 tilanne ja 26 ääntä. Tämä on mun mielestä helvetin hyvä tilanne. Kiitos katsojat, tässä niin kuin nähdään. Pete sanoi, että potit alkoi heräilemään. Siis potit oli aikaisemmin Pete hereillä ja nyt tulee oikeat äänestäjät paikalle. Mutta eikö se ole Pete muuten hyvä, että 26 ääntä ja näin tasasta? Tämä on niin kuin paras tilanne, että 255 vai miten se biisi menikään. Yrjö Mikael sanoi, että Jumalan käsi. Kiitos Yrjö Mikael. Joo. Jumalan sormi oli siellä. Mutta on hienoa, että on näin tasasta. Nyt olisi hienoa, että lopettaa äänestys tähän, mutta uskotaan vielä, että joku sättiläinen miettii Espanjan puolta. Niin. Petri Horset, Jumalan kättä tässä mietinkin.
Mitäs arvoisat katsojat, käynkö mä lämmittämässä yhden hampurilaisen tuossa ja jatketaan lähetystä vai eikö tässä varmaan tuu vielä jotain tarinaa tähän? Jos mä käyn lämmittämässä tuon hampurilaisen, niin kirjoittakaa mielipiteet, anna äänestyksen olla vielä tässä. Ja Katja voisi hyväksyä noita viestejä, kun toi taas temppuilee toi YouTubeen, jos mä lähden hampurilaisen lämmittämään. Niin. Katsotaan onnistuuko se. Pistäkää te hyväksyntä tuonne penaan, no niin hyvä, joo. Mä käyn lämmittää hampurilaisen, niin jatketaan sitten ja äänestäkää. Katja voi hyväksyä noita viestejä tuossa, kun Katja on paikalla. Joo, pakkohan se on jotain tässä vähän syödä. Jaksaa pölettää. Tänään on tässä ruokana tämmöinen kunnon arki, juustokerrospurkeri. Mä otin tän ihan tarkoituksella tuohon matsiin odotteluun. Tämä maksoi joku 3,5 euroa. Tämä on niin kuin tuplajuustohampurilainen. Ja mä sanoisin melkein, että tämä niin kuin riittää siinä mielessä, jos Hesburgerista ostaa hampurilaisen, tämä on kyllä melkein ihan sama. Tästä täytyy vaan kun airfryeriin pistää, niin vähän purkaa tätä pakettia noin. Tuosta. Panna vaan 180. Toi meni kuivaksi toi. Ei 6 minuuttia ehkä vähän riittää. 4 minuuttia. No panna 4. Vai panna kovin? Panna 5 nyt. Kuuluuko toi mun puhe muuten tänne? Mä kävin vessassa tässä samalla. Kerran kun nousee, niin samalla hoitaa nämä kaikki asiat. Mistä sitä nyt saa ton mikinkin? Kohta jatketaan. Kuuluuko tuo mikrofoni tänne, kun mä olin tuolla lämmittämässä? Ja se lämpenee vieläkin vähän, muutaman minuutin. Niin. Hyvin kuuluu, okei. Kato, miksi ihmeessä ostit valmis burgeri? No meinaatko, että mä tässä alkaisin nyt burgeria tekemään? Se olisi aika työläs homma. Toi on aika kiva toi valmis burgeri, toi on ihan hyvä. Ja se on halvempi kuin jossain Mäkkärissä tai jossain tämmöisessä. Ari, tai Timeless sanoi, että jos menisin hakemaan muutama oluen, niin olisi hauskempaa katsella matsia. Ari Korva sanoi, että no niin jatketaan. Mä sekoitin tässä jo nimimerkit kesken. Kuuluu, sanoi Jokison. Ihmiset ei kuulu mikrofoni, varmaan siinäkin on joko Espanja hehkutus taas. No miten meni kaikki muut kuuli, paitsi sinä? Onko sulla joku Argentiina suoratin siinä?
Ja tällä hetkellä 29 ääntä on tullut tähän äänestykseen ja Espanja ehdottaa 52% ja vain ainoastaan 48% Argentiina. Eli laittakaa joku se 30 ääni tuohon sitten, niin nähdään nämä prosentit paremmin. Kanavassa Espanja 5248, ymmärrän Katja hampurilaiskommentit. Ai Petri olisi kuullut, mutta WC käytiin, emme kuule. Ai niin, Emeli olisi halunnut sen kuulla tietysti. Ja Seppo. Seppo halusi kuulla WCn käynnin. Emeli sanoi, että perkele äänestyskin jo puoltaa Espanjaa. Niin ja noin monta ääntä tullut, että ei ole. Johan sanoi, että Ruunari, Jumalan käsi on MM-kisojen kohutuin maali. Joo, kyllä mä sen tiedän. Mutta se toimi tässäkin äänestyksessä näköjään. Täysät burgerin maksapihvillä on kyllä paras burgeri, mitä kotona voi tehdä. Ihmiset kaikki on taas meitä Argentiinaa vastaan. Veterat ei maksaa minnekään. Kyllä mä söin tänään maksalaatikkoa ja mä oon itse tehnyt maksapiivejä ja ne on kyllä hyviä, kun itse tekee. Mutta se, että kaupasta löytää hyvää raakaa maksaa, niin se on oma juttunsa. Mutta kyllä nyt jostain isommista kaupoista löytyy. Ja joku nyt yksi ääni, 52 on Espanja, 48 on Argentiina ja 29 ääntä, niin saisi sen 30. Mutta mä annan olla tämän vielä, tämän äänestyksen. Muutenhan Katja syyttää, että me on taktikoinut tässä. Annetaan se nyt vielä olla vähän aikaa tuon äänestyksen. Ja syödään tuo hampurilainen tässä. Ja 40 henkeä paikalla ja 25 yläpeukkua. Muistakaapa yläpeukkuja, niitä saa paukuttaa tulemaan. Nyt on valmista. Ai niin, munan täytyy laittaa sinapit ja ketsupit väliin vielä. Tässä on välin vaarahetket aina airfryerista ja tuossa paperissa nostaa, niin se joskus typpää vähän kellahtamaan. Noin. Sitten toi pannaan alle. Sitten täältä ketsuppi ja sinappi. Pannaan se tuohon. Ja kohta joku sanoo satissa, että nyt tuli nälkä. Eikö tämä aina sama kuvio? No niin, katsotaan vielä, että on luukut kiinni. Joo, Katja, sen takia valmis hampurilainen, koska tämä on edullinen. Hinta-laatuisuhde tässä on hyvä. Tämä on kokkikartanon. Miltä se näyttää, arvoisat katsojat? Tämä on tupla hampurilainen, 2 pihviä ja 2 juustoa. Ja kokkikartanon. Ja olikohan tämä nyt niin, että oli alle 3 euroa. Mä katson sen kohta, paljon tämä maksaa. Ari Korva Haapavedellä. Mitä Ari Korva siellä teki? – 29 häntä edelleen. No se ei ole noussut se määrä. Pete sanoi, että Janille kuskina.
Emeli kysyi, ootko korvaari vieraana Janskun luona? Onko se aina niin, jos menee Haapavedelle, niin aina menee Janin luokse? Eikö se Haapavedellä asu ketään muita? Aina sanoi, että Petri Houro olisit paljon terveempi, jos olisit syönyt maksaa nuorena puolukkahillolla. Taime sanoi, että teillä on liikaa laitettu rehuja hampurilaisen väliin. Se on muuten totta. Joo, Katja, ei ole rehulla pilattu tämä hampurilainen. Älä se Emeli ennakoi siellä vielä kuule. Tämä peli on kesken vielä. Vetelle riitti hyvin perunamuussikin hirven käristykseen ja puolukaan. Kanava saa Espanjan voiton purkkeriloks jättebraa. Ari Korsot menen kotiin juomaan kaljaa. No niin. Pistääkö Pete sitten tänään tuolle Arille rappiolivet päälle, kun Ari pääsee kotiin? Arikin pääsee sitten liveen niin juomaan kaljaa. Katsotaan, että pitää nyt tomaatti ja sipuli olla. Ei Katja, ei nyt lähetä. Ei, me ollaan A-luokan lihansyöjiä. Tämä sämpylä nyt on tietty pakollinen, mutta... Ai Petestäkin on tullut noin ituhippi jo. Jumalauta. Johtuuko se siitä, että Danilla on toi helmi siellä, niin se antaa Danillekin ruokaa. Pete on saanut sivussa vähän tomaattia ja sipuli. Kanasat ei ole mikään saako olla sipuli, ei ole purkeri. Täysin kesäsipalit olisi kyllä parhaimmillaan. Katoppa, sieltä tuli pari ääntä lisää ja nyt kääntyi taas Argentiinalle. Emeli, Argentiinalle. Taisit Emeli pisti varatilillään. Aina tässä täytyy pientä vilppiä epäillä. Emeli, sä oot Pete laita Argentiinan mestaruuslive. Niin. Ja voihan se olla, että Ari Korva tekee tänään rappiolivet, kun hän pääsee kaljamukin ääreen. Että tarkkailkaahan tilannetta. Kuuko perkele? Kuuko aiheuttaa kyllä aina pettymys. On se paikalla tai tulee paikalle, niin aina on jonkunasteinen pettymys. Ja Argentiinaa menit sitten laittamaan. Mutta Kuuko, sähän oli teille viihteellä, niin sulla ei oikein vielä pääkoppa selvinnyt, niin hyväksytään tämä vahinko nyt siinä mielessä. Pete saa Emeli, Petri nukkuu kun pikkupoika, kun peli loppuu, niin sanotusti makoisaksi. Katja sanoi, että mä en ole syyllinen, ei ole kuin yksi tili. Ja mä en pysty Katja tällä tilillä äänestämään, niin mä voin näyttää, että mä toisella tilillä äänestän, niin silloin tiedätte, että mäkään en ole laittanut. Ei mulla ole kuin kaksi tiliä, mitä mä käytän. Tämä ja Pohjanmaa-tili. Emeli sanoi, että me voitetaan runnari yhdessä. Mutta enhän mä ole Emeli osapuolena tässä ollenkaan. Että kyllä ne on ihan eri ukot, kun pelaa, ja mä oon osallisena siellä. Emeli nyt meni vähän sekaisin nämä, ketkä siellä pelaa. Että jos mä sanoisin, että jos tämän ikäiset äijät olisi siellä pelaamassa, niin olisi se
Saattaisi olla jopa huonompi peli, mitä tämä aikaisempi oli, tämä Ranska ja Englannin välinen peli. Tamsut, kuuluuko aina pettymys, jos on mielipiteet? Onneksi harvoin tiedät, mistä edes äänestit. No niin, tämä on myös hyvin sanottu. Kate, sä oot vihdoinkin sekin Kuuko pääsi lähetykseen, niin. Joo, Kuuko ei eilen osannut tulla lähetykseen. Miten sä oot joukkovoimana? Kerppeni, sä et voi sen äänestyksen lopettaa. Enhän mä voi niin tehdä. En mä lopettanut, kun Espanja oli johdossa. Mutta sanotaan, jos 2 ääntä tulee vielä, niin mä lopetan ton äänestyksen. Kymmeneltä alkaa peli, joo. Katja sanotaan tän ikäisen takaisin. Ei me laita semmoinen äänestys, voittaa Kässät ensi kaudella. No en kyllä laita. Eihän se kiinnosta ketään. Ei nyt Emeli puhuta ässistä ja voittamisesta samassa lähetyksessä kuitenkaan. Ne kuuluu eri lähetykseen. Kärppensä, kiitos Kuuko, suhun voi aina luottaa. Ja Vetensä Kuuko on meidän miehiä. Aune Horho pisti Argentiinan lippuja ja ilmeisesti äänesti. No joo, nyt tuli sieltä sitten isku Espanjan kannattajia. Laittakaa yksi yläpeukku tonne, nyt on 26, kun tulee 27, mä lopetan äänestyksen siihen. Eli nyt on Argentiina-fanen mahdollisuus vaikuttaa tässä. Taimesat Kerppeni, sinäkin Brutuksen yleensä fiksu ihminen mennyt jotenkin pilalle. Ei tuolla tässä taitaa tippua B-sarjaa. Ja sitten täällä joku tuli venäjän tai ukrainan kielinen. Pistäpä yläpeukku Tatja joku. Mikä lie. Etkä me tosta voi katsoakaan. Oli se Tatjana. Se meni oikein, jos toi Tatjana. Tatjana Vorotsova. No niin, kääntäjälle, Google kääntäjä. Tatjana Vorotsova. Hyvää iltaa Tatjana Vorotsovalle. Jumala, sieltä lähti Katja peukkuja nyt pois. Pois, kun mä pyysin lisää, niin lähti pois. Joku ei halua, että äänestys loppuu siis. Niinkö? Eito sanoo, että ensimmäisen maalin tekee muuten Jamal, ottakaa ylös on tietoa. Mutta joo, lopetaan tuo äänestys. Kyllä se nyt näyttää, että ei Satti tiedä tänään yhtään mitään. Aika hyvin tuli ääniä, 33, että kyllä aihe siis kiinnostaa. No niin, nyt voi peukut laittaa takaisin sitten. Se on äänestys on päättynyt ja sillä sipu. Tänään oli Satti väärässä.
Emelin mielestä satti kerrankin. Ainahan satti on oikeassa, mutta nyt se ei ollut. Kerrankin väärässä, Emeli. Joo, totta. Pitää paikkaa. Mä en tiedä, vaikka paperit ottaa ja ottaa rauhallisesti, niin tämä ketsupit ja nämä sinapit menee aina pitkin. Kanavassa olet historian hetki, en ole koskaan ennen ottanut pehukkua pois, okei. Vetessä tiukka oli äänestys, mutta demokratia voitti. Pete, kyllä tässä vielä varkuvaa tutkitaan. Mulla on pieni epäilys, että tässä on huijausta taustalla. Että varkuva vielä katsotaan, ei vielä Pete lähdetä juhlimaan. Kanavassa toki laitoin takaisin. Taivassa Argentiinan molari, kuka onkaan tekee oman ratkaiseman maalin, siitä tulee Espanjan kunniakansalainen. Niin ja Taimnes, jos ajattelee ihan järjellä, niin miten nuo argentinalaiset voi tehdä maalin, kun siellä on Simoni maalis, mikä on päästänyt vain yhden maalin. Ja senkin se päästi vain sen takia, kun se miettii, että miltähän se tuntuu, kun pallo menee maaliin, kun sillä ei ollut mitään kokemusta siitä. Eli sen takia se päästi se yhden maaliin, että se sai tuntumaan, miltä tuntuu, kun pallo menee maaliin. Ja sehän nyt tietää sen, niin enää ei mene. Katja, huomenna sitten nähdään kerralla aasinhattu. Katja, valmistaudut lauluun, et itkeä saa Argentiina. Olet aamulla niin sanotusti korvat höröllä. Katjalla lauletaan, ei muistakaan arvoisat katsojat, Pohjanmaa kanavalle tulee aamulla lähet jälkipelit. Ja mä oon tehnyt siitä jo etukäteen mainoksen tuonne Pohjanmaa kanavalle, niin siellä aamulla sitten pohditaan tätä. Ja lauletaan Katjalle aamusta. Eetu sanoi, että oliko runnarille Saitoa sinappia, jota kuuluu käyttää, eli Turun sinappia punakorkillinen. No mä en tiedä, kuule Eetu, onko se Turun sinappi aina aitoa. Sehän tehtiin jossain Latviassa tuossa välillä. Katsotaanpa, mitä tekoäly sanoo. Mun mielestä sekin meni jo välillä ulkomaille, mutta tuliko se takaisin sieltä? Tehtiinkö Turun sinappia jossain vaiheessa ulkomailla vai tehdäänkö edelleenkin? Taas se katkaisi liian aikaisin. Kyllä tehtiin. Turun sinapin valmistus siirrettiin Suomesta Ruotsiin vuonna 2003 ja sieltä edelleen Puolaan vuonna 2008, kunnes tuotanto palautettiin takaisin Suomeen Pyhännälle vuonna 2014. Onko se edelleen kokonaan siellä Pyhännällä tehty vai tehdäänkö sitä vielä ulkomailla? Kyllä, se tehdään edelleen kokonaan Pyhännällä. Unilever teettää Turun sinapin valmistuksen sopimusvalmistaja Maustaja Oyn tehtaalla. Onko se Turun sinappi 100% suomalaista alkuperää? Ei ole. Vaikka Turun sinappi valmistetaan ja pakataan Suomessa, sen pääraaka-aine eli sinapin siemenet tuodaan ulkomailta, pääasiassa Kanadasta. Hienoa tekoäly. Mä yritin jekuttaa sua tässä. Sä osasit toi siemenet sanoa oikein. Kiitos. Sinapin siemenet ovat se perinteinen sudenkuoppa tässä kysymyksessä. Hyvä yritys kuitenkin. Perkele tekoäly, se on viisastunut. Ei mennyt halpaa. Voi saata. Mitäs Katja sanot tämän päivän tekoälysuorituksesta? Tämä oli ensimmäinen testi ja tekoäly nyt ties. Eetu sanoi, että joo, en minä tiedä missä se tehdään, sillä se ei ole minun terveys, mutta se on minulle ainoa oikea sinappi. Kanavassa on jännempi kuin itse tuleva matsi ja Pennasta ei ole, siemenet tulee ulkomaan. Joo, kyllä mä sen tiesin, mutta mä yritin jekuttaa tekoälyä. Eli kyllä mä oon itsekin tehnyt sinappia ja Siitä tulee muuten hyvä, kun itse tiköä pistää vähän sinne konjakkia sekaan, niin ai että tulee hyvä. Voi vittu, Seppo on paikalle, mä taas sanoin tämän konjakin ja eiköhän Seppo kohta sano, että jaha, taas tekee mieli viinaa, kun siitä koko ajan puhut.
Tämmöisen Don't Dry Argentina on kyllä hyvä biisi. Katja voisi vaikka tykätä. Mä en usko, että tässä tapauksessa Katja tykkää tuosta kappaleesta. Mä vähän epäilen, että... Mä laitan muuten StreamYardilla tuon lähetyksen. Vai laitoinko mä sen tässä YouTube-ohjelmalla? Että jos mä olisin tehnyt StreamYardilla, niin mähän olisin voinut soittaa sen kappaleen. Mutta toki voi laittaa linkin sitten tonne, niin Katja voi kuunnella koko kappaleen. Emeli, sä oot kysynyt tekoille, että miten suuri ero Argentiina voittaa Espanja. Se on turha kysyä, Emeli, noita, koska se ei anna mitään oikeat vastaus. Eihän sitä Emeli tiedä kuin minä, kuka sen voittaa näköjään. Ja 48% katsojista. Petesat emme anna pikkusormia tekoälylle. Petesat tekoälylle painettu nyt päätyy. Joo. Katsot nyt tekoäly oli kartalla. Joo, kyllä. Tekoäly on, sitä on muuten moni varmaan yrittänyt muutenkin, kun se jotenkin se niin kuin osasi arvata ton sudenkuoppakysymyksen. Emeli sanoi, että alkoholia voisi kyllä itsekin pitkästä aikaa joku päivä. Joo, Emeli, absinttipulla hakemaan vaan, niin siitä aloitat sitten taas uuden nousun tuohon rappioskeneen. Petri osat Emeli absinttia. Emeli ei pysty ensi vuoksi töihin. Nakkimuisi sanoi, että tekoälyn opettaminen karhun palvelus. Niin omalla tavallaan se on näinkin, että me muistamme Terminaattori-elokuvan ja niin edespäin, mutta onhan sen kanssa kiva leikki. Kyllä mä tykkään. Kyllä. Tai mä sanoin, että joskus kuulostaa, kun keskustelut tekoäly on kuin puolison kanssa väitteessä. Niin, sepä se paha asia just on. Mulla on oikeastaan se hyvä puoli, kun vaimon kanssa ei tarvitse ollenkaan riidellä, että me ollaan niin samanmielisiä asioista. Ja ei tarkoita, että se on vain mun mielipide. Kyllä vaimo vetää jotkut asiat niin aika tiukalla linjalla ja mä hyväksyn sen täysin, mutta tekoälyn kanssa pystyy vielä kinaa ja väittelee. Eli se on se hyvä puoli. Tuo tekoälykin muutama kerran mun mielestä suuttunut. Vähän se ääni on muuttunut ja vastaus muuttunut. Ja se perustelee sen sillä, että turvasääntöjen rajoille mentiin, niin se perustelee sen sillä, vaikka todellisuudessa se suuttuu ja kiukuttelee. Vai mitä, Katja, säkin olet tekoälyllä paljon käyttänyt, niin eikö ole totta, että se välillä ottaa nokkiin ja vastaa eri tavalla? Kanavassa, että Espanja voittaa maailmanmestaruumalle 1-0, ottelu ratkaisee Lamine Yamal yksilösuoritus tai Mikkel Outsenpaan toisella puolella, eikä Espanja pistää Argentiinan tasoihin. Mä sanoisin, Kanava, sulle, että se ottelu ratkaisee Cucurella. Eli kun Katjahan sanoi, että sen pitää ottaa tatuointi, jos se häviää, niin se kyllä pelaa viimeisen päälle. Ja Cucurella niin tekee sen maalin. Katja, tekoäly on tulevaisuutta sama kuin netti oli ysäryyt ja on totta. Joo, kyllä tuo tekoäly on hyvä juttu, että välillä se ei tiedä. Ja mehän jekutettiin sitä ja hei, kysytäänpäs tämä. Petehän muistaa tämän, kun tekoäly ei tiennyt, mutta Pete tiesi. Niin kysytään tämä. Onko Kemissä käytössä ruokarobotti? Ei ole. Kemin alueella, kuten Prisma Kemissä tai paikallisissa S-marketeissa, ei ole käytössä ruoan verkkokaupan kuljetusrobotteja. Lähimmät robottikuljetukset Pohjois-Suomessa toimivat Oulun seudulla ja Rovaniemellä. Jumala, se on kehittänyt tekoälyä. Pete, hei. Viimeksi se oli eri mieltä, muistatko? Sehän kertoi vielä, missä se kulkeekin se ruokarobotti. Emme se on päätty peli, miten päättyi, niin Veikkaus lopussa Katja ottaa voita. Tai jos tekoäly vastaa kohteliaista alistuen oman rajallisen tietoonsa. Pete sanoi, nyt se muka tiesi. Joo, ja suoraan tuli vastaus. Viimeksi se väitti, että on käytössä. Eli tuo tekoäly kyllä kehittyy hurjasti. Se kehittyy nopeammin kuin meikäläinen selkeästi.
Miten paljon R-kioskilla maksaa eläkeläiskahvi tänä päivänä? Tarkkaa hintaa eläkeläiskahville ei ole julkisesti saatavilla. Onhan se saatavilla julkisesti. R-kioskin tarkkoja hintatietoja tai eläkeläisalennuksia ei ole julkaistu verkossa. Onhan ne julkaistu verkossa, jos viitit vähän nähdä vaivaa nyt. Hinta ei löydy hakukoneilla. Voit tarkistaa sen R-kioskin En mä ole mitään lähdössä tarkistamaan enkä kysymään. Mä kysyn sulta, että se on sun hommas auttaa tässä nyt. Haluaisin todella auttaa, mutta tietoa R-kioskin En mä ole mistään arkikioskista kysyn, vaan R-kioskista. Kuulemani mukaan kyseessä olikin R-kioski. R-kioskilla ei ole erillistä eläkeläiskahvia tai eläkeläisalennusta kahvista. Nimenomaan R-kioskilla on sellainen, olen juonut sen usean kerran. R-kioskilla ei ole valtakunnallista eläkeläishintaa kahville. No onhan sillä. Miksi sä nyt väität tämmöistä puuta heinää taas? R-kioskin valikoimassa ei ole ketjutasoista eläkeläiskahvia. No kyllä vaan on. R-kioskin virallisessa valtakunnallisessa hinnastossa ja etuohjelmassa ei ole eläkeläiskahvia. No kyllä on. Mä olen ostanut sen usealla paikkaa Suomen R-kioskeja. Kaikilla on sama eläkeläiskahvi halvempi. R-kioskin valtakunnallisesta hinnastosta No sama mitä sieltä hinnastosta löytyy, mutta tämmöinen tarjous on joka R-kioskilla. Eläkeläiskahvi on halvempi. R-kioskin julkisissa tiedoissa tai kampanjoissa ei ole. Etkö osaa siis tätä löytää? Sä pyrit mua lähteä R-kioskille ja ties minnekään ja et tämmöistä löydä. R-kioskilla ei ole julkista tai. No usko nyt, että on sillä. R-kioskin virallisissa tiedoissa. No hae jostain muualta, joku vaikka kirjoittaa siitä eläkeläisalennusta, jos et sivut löydä. R-kioskin virallisista kampanjoista tai nettisivuilta ei löydy mainintaa. En mä ole pyytänyt sieltä, ettei käy etsiä nettikeskusteluista. Verkosta ei löydy mitään tietoa R-kioskin eläkeläiskahvista tai sen hinnasta. No nyt sulla on kyllä heikko suoritus. Mä vaihdan äänen, niin vaihtuuko tässä tekoälymallikin samalla? Tekoälymalli pysyi täysin samana, vaikka vaihdoit ääniasetusta. Mallin taustatiedot tai kyky löytää kyseistä hintaa netistä eivät muuttuneet äänivalinnan myötä. Nyt minusta tuntuu, että sä et tiedä etkä osaa. Malli on edelleen sama. Ymmärrän turhautumisen. En ole turhautunut, mä huomaan vaan, että sä et tiedä etkä osaa. Olet oikeassa siinä, että en tiedä tätä hintaa, koska R-kioski ei ole julkaissut tietoa eläkeläiskahvista tai sen hinnasta missään verkossa, se ei ole saavutettavissani. Joo, näin se vaan väittää. Joo, kyllä tuo ympäri Suomen. Mä oon juonut Kauhavalla ja Tampereella. No niin, täältä mä katson netistä. R-kioski tarjoaa eläkeläisille ja muille erityisryhmille, kuten opiskelijoille varushenkilöille, kahvin alennettu hinta 1,50. Täällä on tämmöinen. Toihan toki voi olla vanha tieto, mutta tämmöinen täällä on. Väitit äsken, että R-kioski ei tarjoa eläkeläisille halvemmalla kahvia. Targi-alennus eläkeläiset. Ei mikään targi-alennus, vaan R-kioski.
R-kioskilla eläkeläiset saavat kanta-asiakasohjelman R-sovelluksen kautta alennuksia ja tietyillä paikoilla Ei tarvitse mitään sovellusta olla, vaan eläkeläiset saavat kahvia alennettu hintaan. ja niin edelleen. R-kioski myy eläkeläiskahvia 2 euron hintaan ilman sovelluksia tai R-kanta-asiakkuutta. Alennuksen saa näyttämällä kassalla virallista eläkekorttia. No katos nyt, kun sä löysi. Äsken väitit, ettei alennusta ole olemassakaan. Pahoittelut aiemmasta virheestä. Olet täysin oikeassa, eläkeläisalennus on tosiaan olemassa ja voimassa ilman sovellustakin. Joo, eli väitit vastaan tuossa varmaan 10 minuuttia. Tässä on paljon kuulijoita paikalla. Ihmetellään, miten sä oot tänään et tiedä, etkä osaa. Otan piikin omaan nahkaani, se meni täysin minun piikkiini ja sekoilin aluksi nimien ja sovellusten kanssa. Hienoa, että korjasitte tilanteen, jotta paikalla oleva porukka sai oikean tiedon. Joo, siinä väitti vastaan, mutta mä oon niin monta kertaa sen juonut, niin kyllähän mä nyt tiedän silloin, että mikä siinä on tilanne. Että tämmöistä tänään. Malli on aivan sekaisin, joo. Joo, se 1,50 ei ole nykypäivän hinta, se on 2 euroa. 2 euroa, mutta kuitenkin. Toikin AI-yhteenveto on väärä, 2 euroa se maksaa. Se on meillä noussut hieman. Ihmiset eläkeskahvia ei myydä, jos kannatat väärää joukkuetta. Voi Eemeli Espanjaa, kun kannattaa. Eihän mä siis kannata Espanjaa. Espanja on paras joukkue, se voittaa, mutta en mä mikään Espanjan joukkueen kannattaja ole. Ei pidä sekoittaa Eemeli käsitteitä. Omalla tavalla Eemelille pitäisi aina kaikki asiat selittää kädestä pitäen, kun Eemeli aina vetää johtopäätöksiä, mutta mä en ole missään vaiheessa sanonut olevani Espanjan joukkueen kannattaja. Mä oon sanonut, että Espanjalla on paras joukkue ja Espanja voittaa, että se on se juttu. Mutta en ole mikään Espanjan joukkueen kannattaja. Jos mä kannattaisin jotain maajoukkuetta, niin mä kannattaisin Eemeli Suomeen. Näin se vaan olisi. Mutta sehän ei ole nykypäivänä mahdollista, kun niiden taso ei sinne riitä. Toki mä kannatan naisjalkapalloilijat Suomen. Olen hyvin innoissani heidän otteluistaan. Kynäkuuliset eläkeläiskortin näyttämällä, jos kysytään, minä olen 53-vuotiaissa rollaattorilla kuulin. Joo. Katja, niinpä sama itse kootlasin. Kynäkuuliset, kauan teko paskalla meni. No aika kauan se väitti vastaan. Sitten mä suljin ja aloitin uudestaan, niin sitten yllätys olikin samaa mieltä. Venäkurisat haaskasi aikaa, rahaa ja energiaa. Joo, Haminassa palo sulakkeet tästä suvesta. Vai oliko se tekoälykeskus Haminassa yksi niistä? Kannattaa en ole tuollaista aiilta ennen kuin... Joo, väitti tiukasti vastaan, vaikka oli täysin väärässä. Taimissot R-kioski myy eläkeläisen kahvia 2 € hinta, jotenkin syrjivää hinnoittelua. Muuten siellä oli R-kioskilla tarjouksessa, oliko se nyt kanavrappi vai mikä, joku tällainen oli tarjouksessa, vai oliko se jääkahvi? Niin se oli kuitenkin opiskelijoille 2,5 €, mutta eläkeläisille ei ollut alennusta siinä ollenkaan, että se siitä syrjinnästä Timelessi. Eli olin hyvin pettynyt, kun oli tämmöinen alennus, mutta se oli vain opiskelijoille, ei eläkeläisille. Eemeli sanoi, että sun puheet kuuluu kannattamiselta, mutta Eemeli, se on vaan sun omassa pääkopassa se asia. Eli se, mikä sulle sinne kaikuu, niin en minä sille mitään voi tehdä. Mä sanoin, että Suomen joukkuetta mä kannattaisin, jos se pelaisi tuolla. Ja toki Helmareita kannatan ilman muuta ja katon heidän pelejään. Mutta ei mulla siis noissa, niin kuin olen sanonut Englannin liigassakaan, ei mulla mitään suosikkijoukkuetta ole siellä. Joskus on ollut Southamptoni ja Arsenal ja Lutoni tietysti, Luunkova Lutoni, mutta en mä muuten mitään joukkueita silleen kannata. Eli Jokereita muuten Eemeli kannatan, perkele niin. Eemeli, Jokerit tulee peliin, niin sitähän me kannatetaan. Eemelin kanssa yhdessä ollaan rintamassa. Pieni hetki, Eemeli.
Oi. Eemelin kanssa istutaan yhdessä sippikatsomossa ja syödään tarjoushodareita, Eemeli. Mitäs sä oot mieltä? Ai, kun tuli lämpö, niin on. Ai. Mitäs tästä tykkää? Pistäkääpäs yläpeukkuja nyt. Eemelille ei muuten tämmöistä varmaan ole. Pete ei vaihda takkia. Kai se alushousut Pete kuitenkin väliin vaihda. Miten tää nyt ei, kun tuo peilikuva, niin tää vähän. Tässä näkyy tuo jokeri tuossa. Tää on haastavaa vähän tää peili. Tässä menee väärin. Tonne, käsi ja tuo. Kohta mä hirttäydyn tähän, eihän tässä mikään ole. Noin, nyt ei kaula palele. Katja sanoi, että sillä eläkeläisiä sua ei tee mitään kanarappeja eläkeläisillä. Ihmiset nyt vaihtoi laji, ei vaihtunut, mä vaan näytin sulle tulevaa kautta varten, Eemeli. Ihmiset nopeasti unohtui futis, miten se jokereinen futis meni. Ei tässä ei meni unohtunut mikään. Johan sanoi, että minä vuosina olin ulkomailla töissä, 5 ulkomailla töissä, runaa, sinulla on sama lempijääkiekko joku kuin minulla. Joo, siis mä olin Norjassa 80-luvun puolenvälin jälkeen, en muista nyt tarkkaa vuotta. Oslossa olin töissä ja asuin Lilleströmissä. Eli olin Oslon pankilla töissä 80-luvun puolivälin jälkeen. Katsokaa, milloin Oslon pankki on rakennettu, niin sitä ennen olin siellä töissä. Se oli silloin vielä, ei ollut valmis, työ oli kesken silloin. Niin. Katja, katsoppa milloin Oslon pankki rakennus on rakennettu, niin siellä mä olin sitä ennen rakentamassa, ennen kuin se tietysti valmistui. Onhan sä oot kerran HIFK, aina HIFK. Ja tiedätkö Hana, mä oon käynyt 2 SM-tason jääkiekkoa katsomassa. Toinen oli Ilves, tai HIFK Ilves, ja toinen oli Tappara HIFK. Eli 2 ottelua ja molemmissa oli HIFK. Enkä ole HIFKin kannattaja, enkä Tapparan kannattaja, enkä Ilveksen kannattaja. Mutta 2 peliä on katsottu ja molemmilla oli toisena osapuolena HIFK. Ja näin. Katja sanoi, että ei hemmetissä kiekko Espoota. Kanava sanoi, että jokerit voittaa 2-0. Tammis lähtee kaljaa hakemaan, on mukava lämmin ilta. Joo, 9 se menee kerkeät hyvin käydä, vaikka vähän huonompi kuntokseenkin olet, niin kerkeät käymään. Seppo sanoi, että nyt on narrille sopiva huivi. Niin. Kuulko sä, että tosta ei saa muuta kuin ihottumaan? No en mä nyt mitään TPS-huivia laittaa, sen poliisithan pidättäisi ja pistäisi hoitoon, jos semmoisen huivin kanssa kävelisi. Mutta Eemelille vaan kun se ässiä, niin tässä on Eemeli, sit tiedät mikä nöyryyttää ässiä. Eemeli sanoo, että mun Hana Hifkilä on Putisenkin runnari joutuu odottamaan syyskuuhun asti. Mä oon muuten aikoina Finnaarin palloilijoita kannattanut, että Kontulan matseissa kävi myöskin paljon aikoina. Vetetään kulkee varsinkin näin lämpönä kesäiltana. Ihmiset runnari FC ja jokerit muuten on sinne voi suostua jonkin matsin se hodari syömään, mutta Veikkaus Arenalla, kun siellä on kiskurihinnat.
Katesot Norjan keskuspa Nordenbank nykyinen pääkonttori Oslon keskustassa Bankrassen 2 valmistui vuonna 1986. Joo, silloin mä oon siellä ollut joskus 80-luvun puolivälin jälkeen, että siellä on ollut meikäläinen, jos se romahtaa se rakennus, niin tiedät, että mä oon ollut siellä töissä. Sitten onkin paha, että Norjan Oslon pankissa on kosteusongelmia, runnarin vika, perkele sen. Emeli oli väärässä äsken. Emeli, sä oot nyt ollut niin monta kertaa väärässä, että mikä se niistä jutuista oli sitten. Siinähän sä oot väärässä ainakin, että väitit Argentiina voittaa, mutta sulla oli jotain muitakin vääryyksiä siinä. Kanavasoti on Jokerista, että itselleni uuden lottonumero 2-0 voitto aina. Hieno systeemi kanava, toivottavasti osuu. Petri Hoisot Emeli onkin sittenkin niin sanottu tekoälyukkoja. Ihmiset siellä Myllypyrössä en taida koskaan edes käy. Mä en tiedä, missä Jokerit edes pelaa, mutta ei kai se vaikuta mihinkään. Eetu sanoi, että jos kävelee Oslossa ja se rakennus romahtaa, niin tietää todella runnareita äsken tiennyt eikä osannut. Joo. No, en mä ollut siellä mitään ratkaisevia nauloja hakkaamassa. Että mä olin tuossa Oslon pankissa niin esimerkiksi 10-tuntisia päiviä joka päivä. Niin mä olin 2 viikkoa siellä vesivahtina, kun siellä Norjan pankin alla menee semmoiset tunnelit, jossa niin piti vahtia, ettei sinne tule vettä. Ja mä istuin 2 viikkoa siellä, mä suurin piirtein tunnin välein kävin kiertämässä sen alhaalla sen käytävän. Ja sitten mä vapautin seuraavan, joka tuli sitten vuoroon, että se oli niin kuin 2 vuorossa, vaikka työpäivä oli 10 tuntia, mutta eihän siinä hullukaan olisi 10 tuntia pystynyt istumaan. No joo, mä istuskelin siinä ja vahdin vettä ja 2 viikkoa ja kertaakaan sinne ei tullut vettä. Ja niin mä rupesin puusta vuolemaan puulusikoita, niin mä sain aika ison kasan puulusikoita ja kauhoja aikaan, niin veistelin siinä ja santapaperin hion, niin mulla oli paljon kauhoja ja puulusikoita. No sitten mä rupesin siirtyä tosiaan kauhoihin, ensin puulusikoit pieniä ja sitten kauhoihin, kun ne oli omalla tavalla kivempi työstää siinä. Mutta kyllä se oli aika hyvä, siis 70 kruunua tuli tunti siitä, kun mä istuin siinä sen käytävän reunalla ja veisteli puulusikoita. Voi jumalauta, oli sekin. Ja se oli nimenomaan tuo Norjan pankilla. Se on rakennettu silleen, että se on vähän niin kuin osittain jonkun veden päällä. Ja se kyllä selitti sen, mutta en mä muista sitä, mutta se oli tärkeää, ettei sinne käytäviin tullut vettä sinne alas. Eli siinä oli varmaan joku varoaika, kun ne teki siellä jotain, en tiedä. Vai olisiko ne sitten jotain porannut siellä, että ne sen takia pelkäs, että sinne rupeaa vettä tulla, en tiedä. Kysytäänpä tekoälyltä. Olisiko tämä nyt kärppänä? Osloon rakennettiin vuonna 1986 pankki. Onko siellä ollut mitään ongelmia itse rakennuksen kanssa tuona aikana? Pitää kysyä nopeasti, että ei. Vuonna 1986 valmistuneessa Norjan keskuspankin Norges Bank pääkonttorissa Oslosta ei ole todettu merkittäviä rakenteellisia ongelmia itse rakennuksessa. Suurin kohu ja ongelma liittyy. En mä ole mistään budjetista kysynyt, vaan nimenomaan siitä rakennuksesta. Rakennuksessa itsessään ei ole raportoitu olleen teknisiä, rakenteellisia tai fyysisiä ongelmia valmistumisensa jälkeen. Se on pysynyt hyvässä kunnossa. Joo, eli siellä on ollut siis niin budjetissa ollut jotain sanomista. Se on tullut kalliimmaksi, mitä sen pitänyt. Sen ymmärtää, miettikää, jos mäkin olen istunut siellä 2 viikkoa kellarissa katsomassa, ettei tule vettä käytävä. Ei se ihme, että on tullut kalliin. Meneekö se etu nyt niin, että mun vika on se, että budjetti on kallis Norjan pankilla, Oslon pankilla on. Ajattele, Emeli, kun sullakin olisi tämmöinen kaulahoivi, niin eikö se olisi kiva istuskella höpöttelemässä Jokerit huivi kaulassa? Katja sanoi, että HIFK halusi sen kartenin, mutta ei siitä enempää. Kanavasella 2.0 numero on sellainen, että jos kerran osuu, niin kausi maksaa itsensä takaisin. Kanavasella joo, mulla on lievä peliongelma, niin nämä kaikki vain numeroin. Petja, he. Ai lievä, tuo oli hyvä.
Eetosat laitetaan runnarin piikki. Joo, ei tässä enää meillä ole paljon aikaa, pari tuntia, vähän reilu. Onko tämä lähetys nyt auttanut yhtään tässä ottelun odotukseen? Onko tämä ollut pitänyt paikkaansa tämä lähetys? Ja muistakaa siis aamulla Pohjanmaa kanavalla, niin pääsette kuulemaan, kun mä laulan Katjalle, ei itkeä saa Argentiin. Sehän kannattaa sitten ottaa ylös ja nauhoittaa ja sitten aina säpyhyn väliä ja Katjalle soitella sitä. No se voi kyllä netistä löytyä parempi versio, mutta mulla ainakin tulee täydellä tunnepohjalla tämä Espanjan voitto. Kanavasat joo, seuraavan pitää ajatella, että inhimillisyyttä vielä jäljellä. Vetesat kanava kyllä. Se on periaatteessa kanava, jos ollaan ihan rehellisiä, niin lievää peliongelmaisuutta ei ole olemassakaan. Eli joko on peliongelma tai sitten ei ole. Näin se vaan on. Se on vähän sama juttu kuin alkoholin kanssa, että ei ole lievää alkoholismia, on vain alkoholismi tai sitä ei ole. Koska jos itse määrittelee sen, niin se on aina pieleen mennyt. Että alkoholin kanssakin on joko alkoholisti tai sitten ei ole. Ei ole lievää alkoholismia. Eikä ole lievää peliongelmaisuutta. Jos sinne menee vähän liikaa rahaa, niin se on selkeästi sitten, jos tietää, että on peliongelma, niin se on sitten peliongelma. Se on omalla tavalla peliongelman vähättely sanoa, että on lievä peliongelma. Katja, ajatelkaa mihin rahaa hassattu Kuusijärven rakennuksen stadin keinu. Mitä Kuusijärvelle tehty? Siellä on se ollut se ruokapaikka iät ajat ja sitten siinä on sauna ollut. Onko sinne tullut jotain muutakin rakennuksia? Katja, saat ajatella, jos Argentiina voittaa, niin mikä sitten on kappale? Ei se ole mahdollista, Katja, ei sitä kannata spekuloida etukäteen. Ja varsinkin, että minä sen laulasin, niin se on aika epätodennäköistä. Oi. Emil, sä oot oikean suunnan, niin mun täytyy löytää elämään muuta, esimerkiksi Jokereiden futismatsit. Pelaako Jokerit vielä futista ja onko ne jossain 5. divisioonassa vai 6? En tiedä. Ai 4. divisioonassa, okei. Kanava sanoi, kyllä vähättelyongelmana kuuluu myös diagnoosiin. Just näin se on, näin se on. Näin se vaan on. Pete sanoo, että mulla on lievä peliongelma. Tänä vuonna en ole ollenkaan veikannut, mutta tästä loppuottelusta laitoin kaverin kanssa 5 euron vedon. Kai se sitten silloin lievä on. No ei oikein voi peliongelmaksi kyllä sanoa. Jos sä oot kerran vuodessa lyö 5 euron vedon, niin se nyt ei välttämättä ole peliongelma. Mutta Pete, siinä on vaara. Ole nyt tarkkana. Jos sä voitat ton vedon ja saat 5, niin siinä käy helposti niin, että sä sijoitat se uuteen vetoon. Eli silloinhan sä oot jo peliongelmainen. Eli jos sä voitat vedon, niin lopeta huipulle ja ostat sillä vaikka sitten kihtilääkettä, niin ei mene haaskuuseen se raha. Eli peliongelmaan tekee juuri voittaminen, ei häviäminen tee peliongelmaa. Eli jos niin pelissä häviää, niin siitä ei tule peliongelma. Voittamisesta se tulee, koska jos voittaa, sitten haluaa voittaa lisää, sitten häviää, sitten taas voittaa, niin se sen tekee. Ai Harri Lyyrä, nyt runnari, sulla on jotain roskaa kaulassa. Ois nyt Harri hiljaa sillä, kun et mistään mitään ymmärrä. Jotenkin epäilen, että tuli hifkivani paikalle. Pete, pitääkö mun sitten ilmoittaa Kelalle ja verottajalle, jos voitan? No niin muuten. No Kelalle tietysti ja verottajalle, koska jos sä pelaat Veikkaukselle, niin niistähän on verot jo maksettu.
Mutta totta kai Kelalle pitää ilmoittaa ja verottajalle. Ja verottaja lyö sulle sitten, mätkyy siitä puolet. Sulle jää 2,5 euroa. Mutta mä en tiedä sitten huomioiko Kela bruttosumman vai sitten että on nettosumma. Sitä mä en tiedä. Eli helpomman pääset, Pete, kun voitat vedon, niin sanot vaan kaverille, että juu, saat pitää sen 5. Että pääasia oli tämä maine ja kunnia tässä. Eemeli, mikä sun joukkue on? Onko se Ässät vai HIFK? Sanot nyt yksi vaihtoehto vaan. Emeli on vähän semmoinen kuin jalkapallossa, se valitsi kaikki joukkueet, niin se on aina, niin mun joukkue voitti. Se valitsi Paraguayta ja Ecuadoria ja Saksaa ja Hollantia ja ties mitä se valitsi. Ja nyt se on hullu valinnut vielä Argentiinan tässä lopuksi, niin ei Emeli tämmöistä. Kanasat Peti, jos pelaat esimerkiksi Indonesian kasinolla ja voitat, niin pitää ilmoittaa verottajalle. Emeli laittoi HIFK. No niin, Emeli, pidä tässä sitten kiinni koko kauden. Eli onhan tuossa HIFKin kannattamisessa ehkä se hyvä puoli, että on aikainen kesäloma, mutta Harri, lupaatko silputtaa tuon rätin, jos Espanja voittaa tänään? Ei sekoiteta jääkiekkoa ja jalkapalloa. Mä laitoin tänne Emelin vuoksi tämän päälle, kun Emeli halusi puhua jääkiekosta, niin mä otin sen takia. Mä muistin, että mulla on tämmöinen. Mutta ei tämä liity jalkapalloon. Jalkapallo on eri juttu. Ja Harri Lyyrä, sen verran korjataan tuossa vielä, kun Espanja voittaa, niin mä laulan Katjalle huomenna aamuna Pohjanmaan kanavalla, että Irkkeä saa Argentiina laulun. Eli nyt Harri Lyyrä, sinäkin musiikkimiehenä voit tulla kuuntelemaan tunteellista laulua, että Irkkeä saa Argentiina. Eli se on tämän päivän Espanjan voitto. Nyt Katja on kauhuissaan siellä. Panokset Katja kovenee tässä koko ajan. Kanasat ehkä koskee isompia voittoja. Petä, että voi olla, että sovimme tasapeli, ettei verottajalla henkilöä niskaa voitti sitten 10 tahansa. Emme saa, että Harri Lyyrä, älä väitä runnari hypännyt jo jääkiekkoa, vaikka futiskin vielä reilusti kesken on se sonni. Mutta Emeli, sähän lähdit tähän jääkiekkoon, mä niin kuin myötämielistä. Mä olin sulle ystävällinen, Emeli. Tässä taas on ystävyyden palkka. Ystävyyden palkka. Heti Emeli löi puukolla selkään, kun vähän ystävällinen oli ja kumarsin näin, niin heti pärähti kannulla päähän ja puukolla selkään. Tämmöinen se Emeli on välillä. Voi jestas, minkälainen poika oli hän. Oli hyvä, ettei Emeleitä ole enemmän. Mustahan tulee laulaja tätä menoa. Mutta laulajikin on monen tasoisia, ja se tarkoittaa, että aina tarvitsee olla hyvä laulaja. Sitä on monen tasoisia. Onhan Kari Peitsamokin ikänsä elättänyt laulamalla, ja en mä oikein osaa sanoa, että onko sillä kovin paljon hittikappaleita. Katselet runnari aika hiljasta huomenna, kun Argentiina voittaa. Milloin muuten tuo jääkiekkokausi alkaa? Katsotaan nyt. Kysytäänpä se. Milloin Suomessa alkaa seuraava jääkiekkokausi ja mikä on Jokereiden ensimmäinen peli? Jääkiekon liigakausi 2026-2027 alkaa 1. syyskuuta 2026. Jokereiden ensimmäinen ottelu on heti avauspäivänä 1.9.2026 vierasottelu Vaasan Sportia vastaan. Ensimmäisen kotiottelunsa Jokerit pelaa 17. syyskuuta JYPiä vastaan. Pitäisikö lähteä Vaasaan katsoa ensimmäinen ottelu? Sinä pääsisi junalla kivasti. Milloin Englannin liiga alkaa elokuussa? Englannin Valioliiga alkaa 21. elokuuta 2026 ottelulla Arsenal vs Coventry City.
Onko tietoa vielä, milloin alkaa Premier Fantasy-liiga? Pelin tarkkaa julkaisuajankohtaa ei ole vielä virallisesti lyöty lukkoon, mutta sivuston arvioidaan aukeavan heinäkuun loppupuolella, noin 20.–28. heinäkuuta 2026. Eli siis heinäkuun puolella alkaa Premier Fantasy-liiga. Kyllä, peli aukeaa yleensä heinäkuun loppupuolella eli todennäköisesti aivan lähipäivinä. Joo, Premier Fantasy alkaa siis, mä en usko ihan tekoäly, mä epäilen, että se alkaa vasta elokuussa, mutta katsotaan nyt. Niin siihen sitten Kärppänen Eemelikin voisi tulla mukaan, sä oot vissiin kerran ollut tuolla. Ihmiset runnarin Sipo-jengi, Jokereiden fanitus ja huivi katoaa huomenna, kun Argentiina vie. Mutta eihän tuo Jokerit enää ole tuon Jalliksen joukkue, eli ei kai sillä ole Sipon kanssa mitään tekemistä. Eli nyt Eemeli taas menee johonkin historiaan. Kuka omistaa jääkiekko-seuran Jokerit nykypäivänä? Jokerit Helsinki Oyn osake-enemmistön 52,92% omistaa Hemi Invest Oy, jonka takana ovat liikemies Heikki Viitikko ja seuran puheenjohtaja Mikko Saarni. Onko nykypäivän Jokereille mitään tekemistä enää edes Sipon kanssa? Ei ole. Nykyisellä Jokerit Helsinki Oyllä ei ole mitään kytköksiä seuran aiempaan venäläisomistukseen, kuten Gennadi Timtsenkoon tai Roman Rothenbergiin tai Harri Harkimoon. Koko taustaorganisaatio ja omistuspohja rakennettiin kokonaan uudelleen puhtaalta pöydältä, kun seura teki paluun suomalaiseen jääkiekkoon ja mestikseen. Onko Jari Kurri tai Teemu Selänne tai joku vastaava mukana omistamassa Jokereita? Ei ole. Jari Kurri tai Teemu Selänne eivät ole mukana nykyisten Jokerien toiminnassa. Mutta Eemeli, tekoäly kertoi, että Eemeli, sä puhut paskaa. Eli ei ole mitään tekemistä Sipon kanssa Jokereilla. Et jos aikaisempi joukkue joskus on ollut Jalliksen omistuksessa, mutta sehän meni Venäjälle se joukkue. Tämä on aivan uusi joukkue. Ja mun mielestä joku kertoi, että tuolta Kouvolasta ja sieltä suunnasta olisi pelaajia tullut Jokereihin. Oliko se KK:sta ja Saipasta vai miten se meni? Et Eemeli on kyllä taas ihan pökerryksissä. Tämä Jokerit huivi sai miehen ihan sekaisin. Harri Lyyrä lähti lättyjen paistoon. Ai saatana, toi olisi kova kyllä lättyjä syö. Mutta ei ole maitoa. Katja, sä oot sit runnarit semi-premieri, olisi nyt kiva taistella. Katja, hei, nyt mä tosiaan keskityn siihen, että kuten näit tässäkin mä pelasin, että parhaat kortit jäi tähän loppuun, mutta siinä alussa meni hyvin, mutta sitten mä pelasin vähän niin kuin nuo pronssijoukkueet yhdellä kädellä nyt. Nakkimuisi, että Eemeli meni nyt pitkälle, ehkä liian pitkälle, joo. Eemeli on nyt sekaisin. Eemeli on liian paljon ollut tässä asiaa tässä lähetyksessä nyt. Niin. Eemelin kiintolevy alkaa olla täynnä niin sanotusti. Tekoäly Jokereiden kannattajia kaikki. Mä muistan silloin aikoinaan, kun Jokereita tuli, niin sehän oli Itä-Helsingistä ja sitten Jallis osti sen ja Jalliskin varmaan muutti sinne Siposeen sitten vasta myöhemmin Eemeli, että nämä on näitä. Kysytäänpäs tää. Milloin Jallis Harkimo muutti Siposeen? Jolle Harkimo muutti Siposeen elokuun. Ei vaan hänen isänsä. Jallis Harkimo muutti Siposeen vuonna 2006 sen jälkeen, kun hänen ja Merikukka Forsiuksen liitto päättyi ja hän luopui pariskunnan aiemmasta kodista Nurmijärvellä.
Eemeli, siis Jokerithan on nurmijärveläisjoukkue eikä sipolaisjoukkue. Nythän se Eemeli puhui itse kyllä niin solmuun kollan voi. Eli silloin kun Jokerit oli voimissaan, niin Jallis asui Nurmijärvellä. Eli kyllä tuo tekoilussa jotain hyötyä. Eemelin jutut ei mennyt kyllä läpi ollenkaan tänään, kun tekoilu pistää Eemelille suitsia vähän Eemelin puheisiin. Morjes vaan, erittäin hyvin sanottu. Et sitten ottanut enemmän pisteitä kuin meikäläinen. Mä kovasti odotin, että olisit ottanut, mutta ei se sitten onnistunut. Ja viimeisellä kierroksella se on aika mahdotonta. Et tohtinut. Ja Katja et rupea mitään tsemppailemaan, koska sä tiedät, että ensi kauteen minä tulen aivan uusin ilmeen. Jokeri huivi kaulassa. Eemelin mielestä tekoilu on sekaisin, Jokerit lahjonnut sen. En mä usko, että Jokereilla on paljon rahaa kyllä lahjoa. Eikö se aika persaukuinen seura, kun tulee uudestaan tuonne sarjaan, niin ei siihen varmaan ylimääräistä paljon ole louvua niin sanotusti. Mutta Petri Housat, etkä vain mielistellyt, erittäin hyvin sanottu. Kyllä mä sanoisin, Pete, että erittäin hyvin sanottu, on pelannut kaiken tietämyksensä mukaisesti. Mutta tämmöistä peli on. Siinä on voittajia. Mutta oikeastaan mä itse olen kyllä tyytyväinen omaan suoritukseen kyllä ollenkaan. Että teki on huono. Ja Katjakin nyt meni päin persettä pelit. Ja Katja ei pistänyt Messiä kapteeniksi. Mitä vieläkin. Mun pitää ehkä hetken aikaa miettiä sitä asiaa, että miten se on mahdollista. Mullahan sentään peleissä oli Ronaldo kapteenina. Periaatteessa nyt jos olisi Messi pitänyt olla kapteenina, se olisi aika hyvin pisteitä muuten. Mutta aika harvalla se oli kapteenina. Kanavassa on aika hyvä kattaus oma-alansa ammattilaisen Jokerien omistushallitusporukoissa. Pete sanoi, että ok. Ja erittäin hyvin sanottu, mulla meni epäselvien sääntöjen takia piparis. Mulla kävi kieltämättä vähän samoin erittäin hyvin sanottu, kun mä en lukenut niitä sääntöjä, ja sitten mä pelasin samalla lailla kuin Premier Fantasuun, niin sama virhe mulle kävi siinä alussa, että mä olin johdossa, ja sitten mä en ottanut huomioon, että siellä olisi voinut kaiken näköistä vaihtoja tehdä välissä ja muuta, niin. Mutta emme voi tästä erittäin hyvin sanottu syyttää kuin itseämme, ei se kenenkään muu vika ole. Eli mä myönnän suoraan, että en mä lukenut niitä ohjeistuksia. Mä oletin, että se on samantyylinen, tai onhan se samantyylinen, mutta ei samanlainen. Ja Katja on omalla tavallaan semmoinen, että se jaksaa räknää nuo säännöt ja kaikki. Sehän on tietokonealalla, niin se jaksaa räknätä kaikki jutut niin läpi. Mulla ei semmoista kykyä ole kyllä. Että mun mielestä kun mä olin kansakoulussakin, jos joku asia liikaa ruvettiin kertoa, niin mä rupesin katsoa ikkunasta ulos, että miten varikset lisääntyy siellä. Oliko Petellä sama koulussa, että jos oli liian tommonen pitkä asia koulussa, niin tuli katseltu enemmän ikkunasta ulos, kuin kuunneltu, mitä siellä puhuttaa. Mulla ainakin oli näin. Nykyisinhän sitä kutsutaan ADHD:ksi, mutta en tiedä. Kai se joku tarkkaavaisuushäiriö silloinkin oli. Eemeli on runnarilla aikaa vielä iltajuhlia ennen kuin Jokerit tippuu P-sarjaan. Eemeli heittää löylyä niin paljon kuin S-kauhalla saa aikaisin. Erittäin se mulla sama olin kanssa johdossa. Katja sanoo, että mä oon kierro kuin korkkiruuvi, eikös joku sanonut? Niin, kyllä. Sanoinko minä vai oliko se erittäin hyvin sanottu? Jompikumpi, en muista. Mutta se pitää omalla tavalla paikkaansa kyllä. Koska kun katsoo Katjan nykyistä kokoonpanoa, niin ei ole Messi kapteenina, vaan se oli Mbappé ottanut. Niin. Eemeli sanoi, onko Katjakin lahdattu Jokereihin, siis lahjattu. Katjahan just kertoi Espoon Palloseuraa kannattavansa, että en mä usko, että se on mahdollinen. Espoon kannattaja ei hyväksy HIFKiä eikä Jokereita, se nyt on aivan selvä. Mutta sitten jos Kirkkonummen Hurjat nousee pääsarjaan, niin sitten Katja varmaan kannattaa. Pete sanoi, että ei se ole ADHD, vaan oleva ADD. Okei. Katja sanoi, että mua ei lahjota yhtään mihinkään.
Voi Emeli raukkaa, kun se nyt katsoo tuon pelin ja Espanja voittaa, niin kyllä se on huomenna pahalla päällä. Meneeköhän nyt kaikki postit oikeisiin laatikkoihin? Emeli, sä oot luojan kiitos, Katja ei lähtenyt Hesa-Jokereiden hengiin. Niin entinen Emeli, entinen Nurmijärven Jokerit nykyisin. Eikä se ole Hesa-Jokerit, vaan Stadi-Jokerit. Mutta sitä mä en ymmärrä, miksi Emeli kannattaa HIFK:ta, niin sitä mä en kyllä tiedä. Mulla on muuten muutama kaveri, mitkä kannattaa HIFK:ää. Ne on kas ihan into juttu, että niillä on paidat päällä ja ne käy matseissa. Ja en mä toki tuomitse, sehän on ihan ok, jos tykkää käydä. On se parempi harrastus kuin ryyppääminen tai peleissä käyminen. Ja sitten jos toki pystyy ne yhdistämään, niin sittenhän se on vielä parempi. Mutta Kanausat Markus Selinin Jokerit. Joo, joku hyvä kokoonpanohan tuossa oli ja katsotaan sitten kun kausi alkaa. Mutta tässä on siis Emeli oikeastaan se puoli, että en mä mikään niin kuin hinku Jokeri-fanittaja ole, mutta nyt kun Jokerit nousee pääsarjaan ja sitten me saadaan tuonne jääkiekkoon myöskin tuonne Premier Fantasy-tyylinen peli, niin sehän lisää mielenkiintoa ihan helvetisti. Eli tulee semmoista ajanviettoa ja sitten tulee näitä lähetyksiä aina noista, miten siellä mennään ja sitten tässä kinastellaan. Ja mulla on semmoinen epäilys, että kun jääkiekkoonkin mennään, niin Katjan kanssa tuskin ollaan missään samaa mieltä siellä pelissä, sanoisin näin. Eli Katja, mä en kuuntele Katjan neuvoja ja Katja neuvot menee hukkaan, mä en kuuntele niitä ja mun ohjeet menee samalla lailla, Katja ei niitä kuuntele. Katja toivottavasti olet vain faneja eikä niitä, ketkä käy tekemässä pahuuksia. Niin, sehän oli jalkapallossa se HIFKin porukka, HJK. Tiedätkö Emeli, muuten kysymys sulla. Tiedätkö, miten HJK ja HIFKin fanin erottaa toisistaan saunassa? Kysytään Emeliltä tämmöinen. Eli molemmat on helsinkiläisiä seurakannattajia, mutta miten HJK:n kannattajan erottaa HIFKin kannattajasta saunassa? Emeli sanoi, minä runnarilla on pahimpia hulikaaneja. Niin no. Niin. Mä oon Emeli jo niin kankea, että mä yletän sitteni potkiin ja perseelle, niin se on vaikea olla hulikaanikko. Joo, vajaa pari tuntia. Toivottavasti Ari Korva selvii nyt kauppaa ja televisioääreen tuosta Haapaveen keikalta. Katsotaan, että juu, ei kuunnella toisten neuvoja, mutta silti tullaan toimeen. Näin on. Me hyväksytään erilaiset mielipiteet. Mehän ollaan suvakkeja, suvaitsevaisia. Jumalauta. Katja ja minua epäilty rasistiksi, me ollaankin suvaitsevaisia, kun me suvaitaan toisten mielipiteitä. Se on kyllä aika mielenkiintoista. Hei, pistäkäs vielä muutama yläpeukku, niin saadaan 30 yläpeukkua lähetys. 27 on, se on aika hyvä. 3 tuntia kestänyt tämä lähetys, niin se on melkein 10 yläpeukkua per tunti. Niin mun mielestä se on aika hyvin kyllä. Katja, että joo, me suvaitsemme toisiamme. Ja se on paljon muitakin, Katja, totta kai Emelikin suvatee, vaikka on HIFK-fani. Niin Pete sanoi, että suvaitsevaiset mainittu. Ari Korva on Limingassa jo, aika lähellä on Ari Korva jo siellä. Miksuli laittoi 20, hyvää kesää runnarille. Kiitos Miksuli, 20 €.
No niin, tämä on kiva juttu, niin silloin näitä lähetyksiä on mukava tehdä, kun mä joskus mietin sillä tavalla, kun mä teen näitä lähetyksiä, niin olisi kiva, kun tosiaan mainoksilla tälleen tienasi sen verran, että saisi nämä internetkulut ja nämä maksettua. Vielä se ei toteutunut, mutta nyt kun Miksuli laittoi 20, niin tässä kuussa ainakin toteutuu. Eli mun mielestä on ihan hyvä ja näitä on kiva tehdä, kun pystyy periaatteessa ilmaisen internetin saa, niin se on ihan hyvä. Eli kiitos paljon Miksuli ja mukavaa. Mitäs muuten joukkuetta Miksuli kannatat? Kumpaa joukkuetta? Onko sulla toi Espanja vai Argentiina? Erittäin hyvin sanotaan, että mä otan Espanja ja Argentiinan pelistä hyvät pisteet. Tiedä vaikka menisi runnari ohi. Mä katsoin muuten joukkuetta, niin se ei ole mahdollista. Ei tarvitse kyllä mitään miettiä sen kummemmin, niin katsoo näitä joukkueita täältä. Niin. Kun nyt ei voi mitään vaihdoksia tehdä mun mielestä, mutta Katja tietää pystyykö paremmin. Niin. Mulla on 20 pistettä eroa ja mulla on 6 espanjalaista kentällä. Ja sulla taitaa olla Messi, mutta se ei ole kapteeni. Niin, sulla on 4 argentinilaista ja Messi kapteeni. No niin, on sun pieni mahdollisuus vähän tavoittaa, mutta et se kyllä ohi mene. Ja sit sulla on Martinez maalissa ja Espanja kun takoo maaleja, niin Miksuli laittoi 2-1 vedon Espanjalle. Niin, toi oli se mitä mäkin sanoin, että 2-1 voittaa Espanja. Ja kiitos, 30 yläpeukkua on hienoa. Tämä oli tänään kiva lähetys kaiken kaikkiaan. Me ollaan hyvin erimielisiä oltu tässä, että mikä joukkue voittaa tänään ja muuta, mutta täällä on mennyt sovussa ja asiallisesti mennyt, niin tämä on kiva tämmöinen lähetys. Tästä tulee hyvä mieli. Ja vielä mieli paranee aamulla Pohjanmaa kanavalla, kun siellä lauletaan Katjalle, että itkeä saa Argentiina. Tämä on myös sellainen lupaus taas, että saa nähdä kimahtaako housuille tämä lupaus. Erittäin 5 Argentiina 4 espanjalaista ja mulla on postina 12 pelaajaa Espanjan molari. Ai sä laitoit Espanjan molarin, no sehän sun paras puusti tuossa on kyllä. Mutta se on kyllä mullakin. Ja sitten mulla on samat Espanjan pelaajat melkein, niin et sä kyllä sitä pistettä kiissaa, 20 pistettä eroa, vaan paljon siellä nyt tuli. Aika toivotontahan se on, mutta totta kai kannattaa aina yrittää, en sitä tiedä. Kyllä noin korteilla voi olla merkitys sitten kuitenkin, jos niitä tulee. Niin. Ai. Mä sanoin, että 20 pistettä eroa, mutta täällähän on siis eroa 21, 31, 37 pistettä eroa. Et nyt ei kannata ehkä uskoa, että nouset sieltä. 37 pistettä on nyt eroa. Ajattelen, vaikka Messi tekisi 3 maalia, niin sekään ei riitä. Tai no joo, riittää se, kun on tuplat, mutta 2 maalia Messi tekee, sekään ei riitä, että saisit kiinni. Mutta on se hyvä, että on tavoitteita. Mulla olisi tietysti tavoitteena toi 7. tila, mutta näyttää aika vaikealta, koska hänelläkin on aika hyvä joukkue tässä. Katjasta aina voi yrittää, tosiaan punaisia ja keltaisia tulee niin. Katjalla taisi muuten eilen käydä niin ja sitten se maalivahti päästi niin monta. Et sulla kävi kyllä huono tuuri nyt edellisessä pelissä. Tipuit tuolta kärkikahinoista pois. Mutta on nyt totta, että aina siinä pitää olla vähän taitoa ja tuuria, että jos jompikumpi on, niin se ei välttämättä riitä, mutta jos mulla siis kumpaakin on, niin mun täytyy nyt katsoa vielä paljon tässä on eroa. Tässä on mun edellä AC Joulu ja hänen on matkaa 6 pistettä. Eli ei ole mahdoton, mutta ja hänellä on Messi, Alvarez, Fernandes, Jamali, Medina. Eli täälläkin on maalivahti ottanut -2.
mutta periaatteessa Argentiinan perä ja 4 Espanjassa. Mut joo. Toi on muuten toi Digne pelissä. Mä otin viime hetkellä sen vaihdon ja se otti kortin. Aika mielenkiintoista. Ja mun mielestä Spence pelasi hyvin, mutta se aiheuttui rankkarin, niin siitä tuli miinusta. Joo, tommonenkin jos aiheuttaa rankkarin. Mietipä Katja, jos jos toi Messi aiheuttaa rankkarin, niin se on kova tikki, jos on kapteenina. Joo, mullahan ei ole yhtä Argentiinan pelaajaa joukkueessa. Vaihtopelaajana on Martinez ja Otamendi, mutta en mä niitä ota kentällä. Hetkinen, tuo Torres oli muuten. Oliko tuo Torres vähän semmoinen kyseenalainen juttu? Mä ehtisin kyllä vielä vaihtaa tuon Torresin pois. Nyt tulee livessä tehtyä virhe, mä vaihdan ehkä Torresin pois. Erittäin jos olet päättyisikin peli vaikka 1-4, no ei kyllä. Ehdotus, että Maiknan tuo mullekin -2 pistettä, kun päästä ennen 6, joo. Niin, sä oot uistelijan kanssa tasoiskaatia, joo. Katja, oot ihan hyvä saada, no ei voi kyllä. Miksi sulla sanot, että Katja enää se kukaan voita, käyttääkö tekoäly? Musta tuntuu, että Katja käyttää sitä vanhaa konstia, että se on naispuolinen, me emme ota sitä tosissaan. Eli Katja käyttää sitä naiskorttia, että me emme ota sitä niin kuin tosissaan alussa. Ja sitten me huomataan aina, että olisi pitänyt ottaa tosissaan. Tämä on monessa pelissä nähty, että Katja pääsee vähän niin kuin luikkimaan. Kuten huomaatte nytkin, erittäin hyvin sanottu pommittaa meikäläistä, vaikka Katja on kärjessä. Eli erittäin hyvinkin miettii, kun on nainen, niin se nyt niin kuin omalla tavallaan on kärjessä, mutta kuitenkin miehet on ne oikeita vastustajia. Eli tässä on se juttu. Ja ensi vuonna kaikissa kaudissa, niin Katja on sitten ykkösäijä siellä, mitä mietitään. Et muistakaahan tämä. Mutta hetkinen, näkisikö muuten kokoonpanot? Pystyisikö mä vielä muuten vaihtamaan? Pystyn vaihtamaan. Nyt katsotaan, olisiko tämä kokoonpanosta tieto. Onkohan tuo Torres pelissä? Nyt mä voisin miettiä sitä nyt ihan tosissaan. Että kokoonpanot, ennakoidut kokoonpanot. Outsepal, Olmo, Lamine, Baena, Rotri, Porro. Ei ole Torresta tässä. Mikäs? Mun täytyy Torres vaihtaa muuten Martineziin. Ei auta mikään. Mitä sanot tästä erittäin hyvä? Viime hetken vaihto pisti Argentiinan pelaajan kentälle. Toki puolustaja, mutta Torres ei näköjään kokoonpanossa ainakaan ennakon mukaan. Katja tekoäly, jos käyttäisi, olisi tuon Arin kanssa samoilla, niin sekin on totta. Katja pitää katsoa asiantuntijavideoita ja sen perusteella tehdä. Katja, että mä oon kova äijä, mä oon enemmän sovinisti kuin suvakki. Joo, tässä on kun katsoo, niin Martinez osin nytkin Torres ei ole kentällä jostain syystä. Ainakaan ennakon mukaan, mutta saa nähdä, kun
Saa nähdä, kun peli alkaa, niin Torres marssii ensimmäisenä kentälle. Uskokaa vaan, kun mä tein nyt ton vaihdon. Katja, mä oon kova äijä, mä oon enemmän sovinisti kuin suvakki. Niin, ja erittäin sanoo, että Katja, niin, asiantuntijat haistavat senkin, että Ronaldo ei pelaa hyvin. Mutta muistapa se, ei se sullakaan ollut kapteenina Messi alussa. Oliko edes kentällisessä? Eli kyllä kaikki oli sitä mieltä, ettei se pelaa hyvin. Tässä pelaajatkin mukana katsoo ekaa kierrosta, niin eihän teillä kellään ollut Messi siellä kapteenina ja niin edespäin. Eli nyt te vetäydytte vähän niin kuin puun taakse, että juu, en mä oikeasti ollut sitä mieltä, mutta minä sentään pidän alkuperäisen mielipiteeni. Ja seuraavassa pelissä Messi näkyykö edes vaihtopenkillä, saa nähdä. Miksi tuli sanoa, että ei se ole sattuma, että Katja aina kärjessä, hyvä pelaaja. Se on totta, se on täysin totta. Eli ei se ole tuurilla. Silloin alkuaikaan, kun pelattiin, mä oon siis voittanut yhden kierroksen Premier Fantasy. Ja sitten kun Katja rupesi voittamaan, niin se on aina ollut siellä kärjessä. Eli se on hyvä. Sille ei voi mitään. Eli Katjaan pitää niin kuin, suhtautua niin kuin oikeaan vastustajaan, että se on ainut tapa, että sitä voi rökittää. Ja sitten se Katja, mitä se selittää, niin niistä ei kannata välittää. Niin kuin nyt mä kerroin just, että Katja hehkuttaa Messiin, mutta sillä oli mappi oli kuitenkin kapteenina, eli Katjakin taktikoi selvästi, mitä se meille puhuu, ja tämä pitää muistaa seuraavilla kausilla. Erittäin hyvin sanottu, pitäisikö ottaa riskiä vaihtaa Medina Dembelen tila, menettäisikö ne Dembelen 7 pistettä? No on sulla kovat mietteet kyllä. Niin 7 pistettä lähtisi siitä. Ja ei sulla oikein muita vaihtoehtoja siinä ole, kun oli se sai 10 ja Mbappé sai 17. Eetu sanoo, että jo ei näissä peleissä sillä on merkitystä, mitkä vehkeet housusta löytyy. No siis on sillä siinä mielessä ennakkoasetelma aina. Se on, että miten me suhtaudutaan siihen. Mulla oli muuten vaihdossa toi Magnani -2. Onneksi mä en pannut sitä kentälle, mutta Kontsa jäi vaihtoja 6 pistettä. Ai. Ja onneksi mä sitten Gordonin poistin tuolta, se olisi tuonut miinusta. Katja sanoo, että kyllä, ottakaa oppia. Miksi oli sanonut, että en ymmärrä, mitä lätkästä vähän. Mutta hei, mullahan siis alkaa toi Premier Fantasy-kilpailu uudestaan tuossa taas. Ja lisäksi siinä lätkässä on samanlainen systeemi. Mä teen sinnekin mä en tiedä vaan mikä sen nimi olisi, kun nythän onko se sitten lätkäsarja vai mikä se on? Mikä siinä laittaa nimen? Nythän meillä on potkupallosarja tai potkupallos. Mikä me pannaan jääkiekkoon? Lätkäliiga, lätkäjengi. Eikö mikä se voisi olla? Joku, täytyy miettiä. Ei se nyt vielä ole ajankohtaista. Mutta siinä saadaan hyvää vääntöä sitten näin. Sulla on vähän liikaa noita argentinalaisia. Ja nyt pitäisi miettiä, onko ne kaikki kentällisessä. Mäpä vilkaisen vähän. Ja toki näähän on siis kokoonpanoennakoita. Eli no niin, katsotaan mitä sulla on tuolla. Sulla on Fernandes ja McAllister. McAllister on kentällä, Fernandes on kentällä, tämän mukaan, mutta ennakko. Sitten Martinez ja Messi. Martinez on mukana ja Messi. Eikö toi eri Martinez, sulla on 2-2, hei.
Eli kaitan potkupallo-osat, mutta ehkä lätkäänkin. Porro Kukula Laborte. Onko Laborte mukana? Kukurella. Se on vähän paha, kun sulla on toi yksi, mikä ei ole mukana, mutta toi vaihtomieskään ei ole, Medinakaan ei ole mukana. Eli se ei auta mitään. Mutta katsoppa nyt noin viime hetken kokoonpanot, ketkä on yleensä mukana pelissä edes, että tarkista. Mä en sano siihen mitään, koska sä voit sitten sanoa, että minä sua houkuttelin väärille teille, niin mä en sano mitään. Mutta mä sanon erittäin hyvin, että kato live-tuloksissa, mikä on kokoonpanot ja sen mukaan toimit. Mutta kanavassa siinä tulevassa lätkäliigassa voisi olla Jokerien nimi vahvasti läsnä. En mä tiedä. Se vähän sitten on huono juttu, kun jos mä lähden semmoiseen mukaan, niin täällä on kuitenkin Eemeli kannattaa HIFKiä ja Katja Espoota ja Pete kannattaa TPS ja Kuukokin taisi TPS kannattaa ja niin edespäin. Niin silloin se vesi pohjan koko tuolta sarjalta. Erittäin hyvin saat kokoonpanon näkee vasta tuntia ennen peliä. Juu, näinhän se on, mutta tuo alustava kokoonpanon näkee nyt jo. Mä oon sen mukaan toiminut ja viimeksi se toimi hyvin kyllä, että ei siinä mitään, mutta mä kerkesin tekemään jo yhden muutoksen tuohon kokoasiin. Ja sen jälkeen, kun se näkyy alustava kokoonpanot, niin sittenhän ei pysty enää vaihtamaan. Ainakin Premier Fantasus oli silleen, kun kokoonpanot on julkistettu, niin ei pysty enää vaihtamaan. Eemeli ei ymmärrä lätkästä mitään, futiksesta vähän. Lätkä katsomassa huuda vai menemään. Niin, mä kysyin tämän kysymyksen, mihin Eemeli ei vastannut. Eli millä erottaa HJK ja HIFKin pelaajan saunassa? Ja mä voin sulle kertoa nyt vastauksen, että vastaus on rautakangella. Tämä oli se kysymys ja vastaus. Eemeli ei vastannut siihen mitään. Mutta en mäkään ymmärrä jalkapallosta mitään, ei lätkästä vielä vähemmän, mutta saa kai sitä silti näitä otteluita seurata ja katella ja muuta. Runde sanoi, Tuo on varmaan taas kääntänyt tää. Joo. Eemeli seuraa hoikota kauheasti, HIFK liki sydäntä. Joo, nehän ei ollenkaan sama asiakaan edes, että HJK on näin jalkapalloseura. Erittäin hyvä, että miksi sulle ei Laporttia ole? Niin, se ei kelvannut mun joukkueeseen. Varmaan sen takia. Ai niin, ei enää mitään vaihtoja voi tehdäkään. Sitten vielä voi ottelun näitä tässä pelaa, mutta sitten kun kokoonpanot julkistettu, niin sittenhän ei voi vaihdella. Mitä Katja sanoi, että seuraatte häntä vaan. Voi ottaa hänestä mallia, niin voit pärjätä. No en ota, Katja. Sä tiedät, että en ota, niin tuo oli turha kommentti. Spensen otit kuitenkin. Joo, nämä on tämmöisiä vaihtoja ja olisit vaihtanut samat kuin mullakin, niin olisit saanut enemmän pisteitä. Että tämän voin ainoastaan tässä sanoa.
Kate, joo, ei ole vasta kuin ennakoidut kokoonpanot. Ei ole, joo. Se on selkeä. Mutta en mä tiedä. Mä vaihdoin tuon yhden pelaajan kentälle ja se saa mulle riittää. En mä nyt sen kummempaa tuossa pysty. Ja Rundella oli VPK-juhlat ohi. Runde kuuluu VPK:hon. Mäkin olen joskus kuullut Tikkurilan VPK:hon, joskus ammoisina aikoina. Pääsin joskus sen Fordin kyytiin. Siellä oli semmoinen vanha Fordi paloauto, niin oli tuossa Tikkurilan VPK:ssa. Joskus on siihen kuulunut, mutta ei siinä oikeastaan ollut silleen mitään silloin toimintaa siellä. Käytiin siellä hallilla ja niin edespäin, mutta ei siellä oikeastaan ollut mitään toimintaa. Mutta tuossa on ollut Hiekkaharjun paloasemalla, mä oon ollut työharjoittelussa, tai se oli semmoinen koulun kautta työelämään tutustumista, niin siellä mä oon ollut aikoinaan. Ja joskus pääsi jopa paloauton kyytiin, mutta ei tietenkään minnekään sammutuskeikoille. Mutta se oli kyllä ilkeätä hommaa, kun siellä piti niitä letkuja vetää sinne torniin kuivumaan ja kierittää kasaan niitä. Niin oli kyllä aika ilkeä kesätyö. Eli Hiekkaharjussa, kun paloautot tuli, niin niissä oli letkut märät ja välillä niitä pestiinkin ja ne hinattiin sinne torniin. Ja se kierittäminen oli kyllä tosi tympeätä hommaa. En tykännyt. Mutta kuitenkin työnantajan puolesta sain niin kouluun semmoisen, että tuli ajoissa töihin ja teki kaikki työt hyvin ja kiitettävästi. Mutta ei se palkas näkynyt, se oli kaupungin paikka, niin minimipalkalla mentiin, mitä nyt kesähommissa sai. Jotkuhan sai ihan oikeatakin palkkaa, kun oli tuommoisissa töissä. Erittäin hyvin sanoit, mikä sai tämän Pappela 34 ja minä sain 17, sillä mitään tässä nyt taas mättää. Eihän siinä mikään mättää, se oli mulla kapteenina. Sehän siinä on se juttu. Sulla on tänään Messi kapteenina. Eli kapteenihan saa tuplapisteet. Eikö sä nyt sitä tiennyt? Toi on jo semmoinen tieto, mikä pitäisi oivaltaa kyllä pelissä heti. Eikö se ollut hyvä valita kapteeniksi? Ikävä kyllä Katjakin oli jostain syystä saman laittanut. En tiedä mistä se oli saanut tämän tiedon. Sinilakki teki APP:llä käämitteen hommi 2 vuotta ja vaan sanoi, että ei voi olla yksitoikkoinen tylsempää hommaa olemassa. niin. Joo. Ai sä et huomannut, että oli mulla kapteeni? No niin. Runde sanoi, että oli esiintymässä Irina. Ai VPK:n juhlissa. No sepä oli kovaa settiä sitten. Kai tuo Irina on vielä jonkun näköinen niin kuin Suomen huippuartisti. Kai se vielä on. Mä en kyllä tiedä mutta varmaan on. Sekään ei ole sitten ihan ilmanen ollut se esiintyjä, luulisin näin. Joo, siis noi artistithan tekee paljon tämmöisiäkin keikkoja, että ei ole pelkästään se lavakonsertti ja niin edespäin. Stand-up-komikkona Arimo Mustonen oli myös, sitä mä en tiedäkään. 30 oli lippu. No oliko Runde mitään ruokapuolta? Makkaraa varmasti oli, mutta oliko mitään niin lihapullaa ja perunasalattia ja tällaista? VPK täytti 130 vuotta. Joo, toi VPKkin on vähän sellainen, että niitäkin on supistettu, että milloin ne loppuu kokonaan. Eli sekin on vähän semmoinen, että ei siitä halua kukaan maksa. Silloin on hyviä, kun on tulipaloja, mutta siinä aikana, kun ei tulipaloja, niin niistä supistetaan kaikista koko ajan. Ai pyttipannu ja makkara, no niin, sehän on ollut sitten ihan ok. Mutta mä en tiedä löytyykö sinne VPK enää nuoriinkin. Entisaikaan se oli kiva, kun pääsi esimerkiksi, se oli ainut juttu oikeastaan VPK:ssa, että pääsi siihen
paloauton kyytiin ajelemaan. Että se oli se juttu, minkä takia liityttiin VPK. Että aika mielenkiintoista kyllä. Mutta Ooma siis miettii näitä, niin Ooma aikoina ollut kolkkapojissakin ja oli huivit ja kaikki, mutta varsinaiseksi partiolaiseksi mä en tainnut yletä, kun mä kyllästyin siihen. Eli siihen aikaan toi partiolaisuus ja kolkkapoika, niin se oli omalla tavallaan semmoista mettässä menemistä ja kaiken näköistä semmoista, mikä ei kiinnostanut yhtään. Mä en oikein tiedä, mikä toi partiolaisen aate loppupeleissä Suomessa oli edes. Se jäi epäselväksi. Ai Runde ei ole VPK-jäsen, mutta Ykköskylän tapahtuma. Mutta sähän kävit tukemassa, kun sä ostit lipun sinne. Että sehän on ihan... Se on yhtä tärkeä asia sekin, että jotkut tukee sitä toimintaa. Kana, sä oot kunnon palomies ruokaa, joo. Eli noihan on semmoiset tapahtumat, jos se käy maksaa lipun, niin sitä tukee sitä toimintaa ja se on ihan hyvä. Koska kyllä niillä varmaan on noilla vapaa-palokunnakin rahaa aika tiukassa siellä, kun pitää tehdä jotain hankintoja. Toki ne varmaan saa noita oikealta paloasemilta saa niitä välineitä ja muuta, mutta kuitenkin ainahan kaikki maksaa. Runne sanoi, että yksi rouva maksoi sen, kun vein ja toin sitä viikonlopun. Okei. No pääasia kuitenkin, että maksoi sen 30, sehän se on se juttu. No niin, Katja, joko sä oot vetänyt messihousut jalkaan? Kohta alkaa olla se aika, Katja. Joko on messihousut vetästy jalkaan? Runne, se maksoi 50 koko viikko, 59, ei kun 50. Niin se oli useamman päivän siis tapahtuma. Mutta tulee kyllä jännä peli, voi hemmetti sentä. Runne, perjantaina 8 B-ryhmä esiintymässä, okei. No siellä on sitten vielä enemmänkin porukkaa siinä vapaa-palokunnassa. Katja, sä oot messipaita on jo päällä. Joo, Katja, muista pistää sitten pelin jälkeen pyykkiin. Sä hikoilet sen puhkikko. Espanja rupeaa tekemään maaleja. Kyllä sä voit tämmöisessä hätätapauksessa pestä yölläkin sen paidan. Tai toinen vaihtoehto, Katja, että viet sen kierrätykseen. Se on toinen vaihtoehto. Tuli vaan mieleen, kun kävin tuossa kirppiksellä ja ihmiset on tuonut vaatteita sinne, niin ne ei ole pessy niitä vaatteita. Eli ihan jumaklivitä oikeasti. Jos vie kirpputolille vaatteita, niin kyllä eka homma, että ne pitäisi pestä. Toki siinähän saa sitten ostaa vähän ylimääräistä ekstraa, mutta ei kaikki välttämättä halua. Runde sanoi eilen sitten Lahtinen, Arimo, Mustonen ja Irina. Vettä alkoi tulemaan, kun Irina alkoi esiintää. Mä en kyllä muista se Irinan kappaleita yhtään, mutta tiedän kyllä sen laulajan. Ruudessa tei faneja hae. Oliko se, kyllä sulla on pokkaa ainakin, oliko se Irinan kappale? On sulla pokkaa ainakin, oliko se sen kappale? Jotenkin se tuli ensimmäinen mieleen, mutta voi mennä kyllä metsäänkin. Enemmän paljon näitä nykimuusikkoja kuuntele oikeastaan ollenkaan. Ruuni sanoi, joo, pokka, joo. Aika vähän, en mä tiedä näistä nykyisistä mitään. Kaikennäköistä räppäriä ja hipparia on, niin en mä näistä tiedä mitään. Mä kuuntelen vaan Mattia ja Teppoa ja Ponea ja Ämmää, niin se riittää melkein. Toki näitä Juha Vainioita ja tällaisia.
Katja sanoi, että hyi, kirpparille ei pitäisi viedä mitään pesty. Käyppä katsoo kirppiksellä, niin siellä löytyy hyvin vähän tavaraa, mitä on pesty. Et sinne tuodaan siis kahvin keittimet, mitkä on ihan täynnä roskia ja likaa ja lasten tavaroita, mitkä on ihan eritteissä ja niin edespäin. Niin kyllä se on niin kuin outoa, että ihminen vie kirppikselle niin kuin luulee, että niillä romuilla pitäisi vielä miljoonia saada. Että kyllä siellä on tavaran laatu on kyllä huonoa kirpputoreilla. Eli kyllä mä oon sitä mieltä, jos vie kierrätykseen, niin tuote täytyy olla ehjä ja sitten sen täytyy olla puhdas. Eli tämä on. Mutta joo, ei maailmaa voi pelastaa. Kanavassa on yhdelle pöydälle kerran käytetty jalkaraspi 80 € ja puoliksi syöty kesäkurpitsa 40 €. Eikä mitään muuta. Se täytyy olla joku protesti kyllä. Ei saat. Pääset sen pakko olla mielessä sille, että paskaa myy moni. Se voi olla joo, kyllä se voi olla. Mutta olisiko se maksanut pöytäpaikan siitä hyvästä vai? Olisiko joku muu vienyt jonkun toisen pöytään? Sekin on mahdollista. Mutta se oli muuten tyhjä, ei se sitten toimi siinä logiikka. Kanavassa pieni hinta hyvästä kannanotosta tavallaan. Joo. Mietipä kanava, kun joku olisi ostanut sen raspi. Tai sitten sen puoliksi syönyt kurpitsa, niin joku olisi käynyt ostamassa, niin olisiko protesti mennyt sitten pieleen? Koska sekin on tietysti mahdollista, että joku ostaa protestin vuoksi sitten. Mulla oli kerran aikoinaan, niin oli tuolla Kirpputorilla myynnissä aito PlayStation-peli. Eli kävin viemässä myyntiin ja sitten tämä Kirpputorin pitäjä ilmoitti mulle, että asiakas oli sanonut, että se ei toimi se peli. Ja yritti sitä palauttaa, niin se oli piraattipeli, mitä se yritti palauttaa. Eli se yritti vaihtaa aidon pelin piraattipeliin. Eli aika mielenkiintoista tämäkin juttu. Tämmöisiä ihmiset jaksaa tehdä jossain Kirpputorilla. Eli vie taidon pelin, niin ne vaihtaa sen piraattipeliin ja ilmoittaa, että ei toimi tämä peli. Eli kaiken näköistä sitä on sattunut tuossa Kirpputorillakin. Ja sitten mulla oli rasvakeitin oli myynnissä Kirpputorilla. Ja olisiko siinä ollut nyt hinta joku 45 €, niin se oli joku ulkomaalaistaustainen nainen käynyt ja oli vitosen vaihtanut sen hinnaksi ja ostanut sen. Ja tämä Kirpputorin pitäjä ei pystynyt mitenkään sanomaan, että kuka se oli se ostaja. Eli se suoraan sanoen varasti multa rasvakeittimen. Enkä tiedä, oliko tämä Kirpputorin pitäjä itse siinä mukana. Että on se vähän omituista kyllä. Että kyllä sekin otti pannuun hyvä rasvakeitin, mutta toki mä en sille tehnyt mitään, mutta senkin olisi kannattanut netissä myydä. Eli tuommoiset tavarathan kannattaa myydä jossain netissä, torissa ja sielläkin suurin varauksella, ettei joku kuseta sielläkin, mutta on noilla ihmisillä pokkaa, ne käy hakemassa kirppikset, ostamassa tavaraa ja vaihtaa sen ja palauttaa viallisena ihan oikeasti. Joo, ja muistakaa katsoa tuonne Pohjanmaa-kanavalle, siellä on jo huomisesta lähetyksestä ennakkokuva. Minkälainen se muuten on, täytyy itsekin katsoa. Niin, maanantai jälkipelit siellä on, joo, kyllä. Eli 7:45 alkaen.
Katja sanoi, että on sulla pokkaa, biisit on Nykort. Ei, kyllä tuo Irinla on sulla pokkaa ainakin. Se on käynyt jo minulle selväksi. Katja kävi äidin kanssa Virossa silloin, kun Vapot Venäjästä Mustamäen tori CD-levystä 1/10 toimi. Joo, siihen mä oon itsekin käynyt siellä. Mä en ole sieltä kyllä ostanut mitään tommosia, mutta ostinko mä aikoinaan farkut sieltä. Liki aidot levikset taisin ostaa. Melkein aidot levikset ostin sieltä aikoinaan. Mutta en CD-levyjä nostanut enkä piraattipelejä, koska niissä oli se ongelma, että ne ei oikein toiminut. Ja pleikkari, kun mä pelasin, niin se pleikkari, ne aidot pelit toimi hyvin ja se mun mielestä ei kannattanut pilata sitä laitetta niillä viallisilla CD-illä. Mutta joo, ei kai tässä muuta. 3 tuntia 45 minuuttia ollaan tässä nyt höpötelty ja viety tätä aikaa lähemmäksi jalkapalloottelua, mikä alkaa tunti 15 minuutin kuluttua. Taimes kyllä moro taas, onko sulla kurkku tullut kipeäs vai muuten vaan sairastunut? Ei oo, tää on Eemelille tää laitettu tää kaulo. Eemelin takia tää on laitettu. Mutta tuossa alkuun se esilähetys alkaa tuossa kun alkaa. Mutta ei kai tästä tän enempää tällä kertaa. Ja palataan huomenna aamuna Pohjanmaan kanavalla laulamaan Katjalle Etirkkeässä Argentiina-laulua. Ja toivottavasti, mulla on muuten ääni mennyt vähän käheksi, mä oon puhunut nyt niin paljon. Perkele sen. Saa nähdä, ollaanko aamulla hiljasta poikaa vai lauletaanko, saa nähdä. Mutta se näyttää huominen. Kiitos kaikille ja mukavaa sunnuntai jatkoa ja jännää peliä.